kaupunginvaltuuston kokous alkaa. Statsfullmäktige möte börjar. Avaan kokouksen, öppnaa mötet. Asia numero 1, ääre numero 1. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Anteeksi. Mötes laglighet och beslutförhet. Kiitos. No, joo, kiitos valtuutettu Rosenberg. Todetaan läsnäolijat konstatera näävaarande sihteeri sekretärade, ole hyvä vastakuus. Isutalo. Paikalla. Iljestä. Erämaja. Paikalla. Kokous on laillinen ja päätösvaltainen. Möte tai klartikko beslut för het. Asia numero 2, ääre numero 2. Pöytäkirjan tarkastaja, protokolliusteerare, sihteeri, sekreteerare, ole hyvä. Muuna Lindlöf ja Juha Karvonen ehdolla. Entä Järvinen Paula? Eli Muuna Lindlöf, Järvinen Paula, sopinee teille, passaadet. Valittu Valda, Lindlöf ja Järvinen. Asia numero 3, ääre numero 3. Eroanomus luottamustehtävästä. Anhållarna on RC för förtroende uppdrag maskeri. Ja kaupunginvaltuusto statsfullmäktige myöntää Johanna Maskerille eron teknisen lautakunnan varajäsenyydestä. Per Viljal Johanna Masker RC för uppdrag att som ersättare i tekniska nämnden. Näin voidaan päättää. Kan beslutas är. Hyvä. Ja kohta 2, punkt 2, valitsee uuden jäsenen tekniseen lautakuntaan Johanna Maskerin tilalle. Veljeden yärsetteli teknistä nemmentil Stellefer Johanna Maskeri. Keskustelua diskussuun. Lepolla. Puheenjohtaja, onko on hyvä ehdottaa Katrin Hallenista Maskerin tilalle?
keskustelu päättyy. Asia päättyy teknisen lautakunnan varajäsen Johanna Maskeerin tilalle. Valitaan Katri Harvinen. Neljän Katri Harvinen on äänestettävä teknistä leijon. Hyväksytään kuusennesta. Asia numero 4, äävänille Fyyra, eroanomus luottamustehtävästä Pora, Anholauma Maaseutu, Truenutraat Pora. Ja tässäkin kaupunginvaltuusto, jossa yksi, myöntää Heikki Poralle eron kulttuurin lautakunnan jäsenyydestä. Pelilija Heikki Pora, Aaseutu, Truenutraat, jossa on leiramutti kulttuurinenne. Kohta 2. Valitsee uuden jäsenen lautakuntaan Heikki Poran tilalle. 4. Tunnelmusteidet on Heikki Poran. Keskustelua diskussioon valtuutettu Lepola. Arvoisa puheenjohtaja, kokoomusryhmä ehdottaa Juha Karvosta Poran tilalle. Keskustelu päättynyt. Diskussioon alkuunta. Valtuutettu valitsee jäsenen lautakuntaan Heikki Poran. Juha Karvonen. Elikkä Juha Karvonen. Asia numero 5, äärenumme FEN, Ruotsin pyhtään lähialuepalvelupisteen hoito. Churchill av närservice punkten i Strömfors. Keskustelua diskussioon. Valtuutettu Lohenoja. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Lähipalvelupisteen hoidon siirtäminen kaupungilta kyläyhdistykselle on oikein hyvä asia. Kiva, että sieltäkin päin löytyy toimiva kyläyhdistys. Kaikin puolin mukava esitys meidän mielestä. Päätösehdotus on vaan vähän omituisesti kirjoitettu. Meillähän ei tässä kokouksessa ole tarkoitus päättää sopimuksesta, vaikka tästä kierrosten lukien voisi ehdotuksesta niin päättääkin, päätelläkin, että varmastikin selvennykseksi olisi hyvä jatkaa ehdotuksen loppuun tuon pisteen sijasta pilkku ja josta luonnosliitteenä. Arvoisa puheenjohtaja, kannatan tätä Lohenojan ehdotusta. Lernut Stena. SFP-ryhmän stöödä on myös. Slagerkomme ryhmä tukee myös tätä ehdotusta. Ja valtuutettu Lepola. Kokoomus ryhmä kannattaa. Valtuutettu Lom. Ja perussuomalaisten ryhmä kannattaa myös. Ja näen sieltä nyökkäyksiä muilta ryhmiltä, eli näin ole niin yksimielisesti on tullut tämä lisäys tähän. Lisää keskustelua meillä on diskussioon. Keskustelu on päättynyt diskussioon arvioita, että tällä lisäyksellä on nämä Fidel Sexten tähän ehdotukseen päätökseen. Ehdotukseen lisäksi tähän päätökseen. Hyväksytään kuusen. Asia numero 6. Äärenumme 6. Kiinteistö Oy Talvudens avustus kautta lainapyyntö Lovisan kaupungille. Vastiespuulanke Kiinteistö Oy Talvudens Anholan om understöd eller lån av Lovisa stad. Valtuutettu Lohenoja, Lepola. Et saa vielä. Puhettamaan tämän olla pikkosen jäävi, saako poistua? Ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, olen myös jäävi tässä asiassa poistunut. Kiitos.
Leo Stefan. Ilta, ordförande. SFP-gruppen funderar på det här ärendet och visserligen är det här ju då ett sorgebarn bland säkert flera andra sorgebarn bland våra fastighetsbolag, men här finns ju viktig verksamhet och bland annat då Esperi och det här daghemsverksamheten, och vi tänkte så här att där på sidan då 14 sen då ett tillägg där nu till det där förslaget till beslut i första stycket där det då nämns om den här summan då understödet på 30 000 och med då motiveringen att det skulle då kunna fortsätta verksamheten i februari, att där skulle kunna stå då juli med tanke på just att den här daghemsverksamheten inte ska avbrytas mitt under verksamhetsåret och med tanke på då de relativt stora summorna som då ändå ska pumpas in här, så räknar vi nu då med gruppen att nu måste man nu kunna klara sig då så länge. Dessutom att man ska göra då en sån förändring här att därefter det här att vi då att det här som det står om det här understödet, den meningen, så skulle man ännu sen då göra ett tillägg där av understödet kan 15 000 betalas ut genast efter vårt beslut eller genast efter fullmäktiges beslut, och sen då en ny mening ännu att den resterande summan betalas ut efter ett separat beslut av stadsstyrelsen. Så då kan man ju lite avvakta ännu och kanske försöka lite mota Olle i grind att inte alla stans pengar då åker iväg dit utan att vi har någon koll på dem, så att säga. Eli Kärkomperyhmä on miettinyt tätä asiaa, että hän on yksi näistä murhekryyneistä, mitä meillä on näissä kiinteistöissä. Ja tähän tulisi nyt tähän päätösehdotukseen sivulle 14 semmoinen lisäys, että siinä kun lukee, että avustuksen turvin yhtiön toiminta voi jatkua helmikuuhun, niin siinä luki heinäkuuhun asti, koska mietittiin, että kuitenkin tämä iso avustus pitäisi kyllä riittää siihen asti, ettei tätä päiväkotitoimintaa tarvitse kesken toimintavuoden sitten keskeyttää, vaan että ne lapset voi olla sitten siinä ja jatkaa sitten jossain muualla sitten seuraavan toimintakauden alusta. Ja sitten tulisi vielä lisäys siihen se lause, mikä päättyy 30 000 siinä, niin siinä jatkuisi sitten, että nyt mä en tiedä, tämä ei varmaan tule nyt oikein niin kuin mun suomen kielen opettaja aikoinaan olisi halunnut, mutta kun tämä tuli niin viime tingassa. Mutta kuitenkin niin, että tästä avustuksesta maksetaan 15 000 heti valtuuston päätöksen jälkeen. Ja jäljellä oleva raha maksetaan erikseen kaupunginhallituksen päätöksen jälkeen. Suurin piirtein näin. Se oli ehkä M-tasoa, oliko? No niin, mutta tähän malliin. Kiitos. Valtuutettu Lomenoja. Arvoisa puheenjohtaja. Yhtiön talous on ollut niin kuin noista esitysteksteistä voidaan todeta, niin todella huonosti hoidettu. Siitä voi perustellusti väittää, että yhtiön hallitus ei ole ollut kykenevä hoitamaan tehtäväänsä. Ja tosiaan niin yhtiö on kuralla. Myöskin sisäinen valvonta on pettänyt. Kaupunginhallituksen olisi jo vuosia pitänyt osata evästää edustajansa
vaatimaan yhtiön tilan kunnostamista. Tosin nyt tähän siellä on toista vuotta toiminut uusi hallitus, mikä on alkanut kyllä toimiin paljon paremmin, mutta sillä on kyllä ollut varmaan aika iso päävaiva ajatella, että miten sitä yhtiötä voisi saada pinnalle enää, ja uskoisin, että sitä ei vielä keksitty eikä varmasti tulla keksimäänkään. Uusi hallitus on kuitenkin aika hyvä toimi. Olisi ollut hauskaa, kun siellä olisi ollut pitkän aikaa jo ton tasoinen hallitus, mikä vähän tekee töitäkin. Siitä esimerkkinä vaikka tämä tytäryhteisöjen raportointi konserniohjeen mukaanhan. Yhtiön tulee 2 kertaa vuodessa raportoida kaupunginhallitukselle kirjallisesti tilanteestaan. Ja viime vuoden aikana niin tytäryhteisöjä on aika paljon. Tässäkin kohtaa sisäinen valvonta on pettänyt. Ainoastaan yksi yhtiö on toiminut konserniohjeen mukaan taluten. Eli se nykyisin taluten niin varmaan on kaikkein parhaiten hoidettu yhtiö, mutta kun mitään ei ole enää tehtävissä. Kaupunki ei tule saamaan aikaisemminkaan yhtiölle lainattuja rahoja takaisin missään muodossa ja joutuu vastaamaan osasta takuistakin aivan varmasti. Tämä tulee takkiin hurjasti ja lisää vielä pitäisi antaa. No, tässähän tulee välttämättä lähivuosina tilanne, jossa yhtiö menee selvitystilaan ja siitä tulee hoitamaan selvitysmies, joka todennäköisesti antaa vuokrasopimukset jatkua. No tosi vuokra saattaa nousta kustannuksia vastaavalle tasolle. Ja niinhän vuokra olisi pitänyt nostaa jo 10 vuotta sitten viimeistään. Mutta sitä ei ole tehty. Tämä homma ei vaan pelitä. Kiinteistön myyntiä pitää nyt jatkaa mahdollisimman tehokkaasti, että saadaan homma poikki, ja ehdotan myöskin, että tämän ehdotuksen ensimmäinen kappale poistetaan, tai sitä ei kirjoiteta päätökseen, eikä toisen kappaleen ensimmäistä sanaa. Eli avustusta ei myönnetä, mutta omistajaohjausta pitää nyt tässä kohtaa kuitenkin tehdä voimakkaasti, ja tosin Aktia Pankille voidaan myöskin antaa suostumus siihen, että se antaa taloudellille lyhennysvapaita. Ehdotus on, että ensimmäinen kappale ja toisen kappaleen ensimmäinen sana poistetaan. Kiitos puheenjohtaja. Arvoisat valtuutetut. Olen seurannut tätä yhtiötä, kun olen ollut se kaupungin edustaja siinä nyt 2 viimeistä vuotta, ja toki hallitus on nyt vaihdettu tämän aikana. Mutta haluan kyllä puolustaa tämä vanha hallitus, että kyllä ne yritti parhaansa, mutta nämä edellytykset on aika mahdottomia tämän suhteen. Mutta haluan kyllä kannattaa Stenvallin ehdotus, koska tätä kiinteistöä ja kaupunki tarvitsee sitä vielä tämän talven. Ja en lähinnä, siinä on se päiväkoti, mikä pitäisi tarvita ne tilat sille, ja sitten on myös Esperit tarvitsee ne muut tilat, mitä he vuokraa siihen asti, helmikuun asti, kun saa uudet tilat valmiiksi. Ja se, mikä minusta meni vähän väärin viime kerralla, kun valtuusto antoi 15 000, niin silloin tämä uusi hallitus olisi pitänyt, tai kaupunki suuren omistajana olisi jo pitänyt neuvotella pankkien kanssa, ettei lyhennyksiä tehdä tällaisia, koska
mutta sitä ei tehty, eli ne rahat meni suurin osa lyhennettiin. Toki kaupungin lainaakin vähän lyhennettiin niillä, mutta... Ja mä olen samaa mieltä, että tämä yhtiön tulevaisuus, tai se, sillä ei ole tulevaisuutta, kuten täällä Lohenoja, mutta siksi kun, ja pitää nyt todella se toinen kappale, missä toimenpideohjelma, mikä siinä on ehdotuksessa, se on tärkeää, nyt pitäisi saada ne laskelmat, että mennäänkö selvitystilaan tai konkurssiin, mitä se maksaa kaupungille, tai voidaanko se purkaa se yhtiö, tai paras olisi tietysti, että löytyisi hyvä ostaja, toistaiseksi ei ole tullut sellainen, niin, ja silloin minun sivistyskeskus on ollut aktiivinen muun muassa koskien tätä päiväkotia ja keskustellut addomilaisten niiden kanssa. Ja siinä on eri vaihtoehtoja, mä en tunne niitä kaikkia, mutta yksi oli, että jos saadaan se myyty, niin voidaan siirtää päiväkotitoimintaa Addomin Schoolaniin, ja minusta se olisi hyvä vaihtoehto silloin myös pitämään aikavälillä turvattaisiin lähipalvelut siinä seudulla. Jos se jää, ja toinen vaihtoehto oli, että jatkossakin päiväkoti pitäisi olla siellä, mutta nyt on muistettava, että tuo kiinteistö on melkein 1000 neliötä ja päiväkoti tarvitsee vain kolmanneksen, että se ei, jos saadaan se kannattavaksi, niin varmasti joutuu sulkemaan joku päiväkoti esimerkiksi keskustassa ja siirtää ne lapsetkin sinne vielä. No, mä en tunne, jos tää oli mukana, tää on nyt vähän. Mutta joka tapauksessa tarvitaan nämä tilat ja oma pääoma on syöty, niin sen vuoksi tämä tuki minusta on tarpeellinen. Ja se, mikä on tärkein, että nyt syksyllä pitää kyllä päätös todellisesti todella tehdä tämän suhteen ja samoin myös päättää, miten se päiväkodin suhteen on, koska minusta tämä päiväkoti on talousarvioasia sitten seuraavalle lukukausille tai vuodelle. Alltså kort, jag understöder Stenvalls förslag och anser att nu behövs bidrag för att den här fastigheten behövs för stadens daghem och för att Esperi behöver de utrymmena tills de får sina egna nya utrymmen klara. Och viktigt är att det görs just det här åtgärdsprogrammet så att vi har verkligen siffror och kan göra det beslutet att på vilket sätt det här bolaget ska avslutas för att framtid tror jag knappast att det har. Och då borde det göras i höst så att det går i budgeten till planera framtiden. Arvoisa puheenjohtaja, ihan mukava kuulla, että Liljestrand on kuitenkin hyvin pitkälti samaa mieltä kuin minä, ja näinhän se on, niin kuin yhdessä on nyt todettu, että yhtiöllä ei todellakaan ole edellytyksiä jatkaa toimintaansa. 15 tonnia, mitä viime syksynä annettiin niille, niin ei mennyt lyhennyksiin, velkoihin kyllä. Ja sitten mitä taas päiväkodin ja Esperin jatkoon tulee, niin jos tämä nyt ei anneta tätä avustusta ja yhtiö sattuu menemään selvitystilaan, niin kyllä se tosiaan se selvitysmies varmasti haluaa siellä näiden vuokralaisten jatkavan, että sillä on edes jotain tuloja siitä yhtiöstä. En mä pitäisi suurennakaan pelkona ainakaan Esperin määräajan puitteissa, että mitään tulisi muuttumaan. Päiväkodin jatko taas on sellainen juttu, että jos se nyt käsittääkseni se, tai voi olla, että se on 1000 neliön mökki, missä se päiväkoti toimii nyt, mutta kyllä sitä varmastikin koko lailla yksinkertaista olisi lohkoa, varsinkin kun siellä on suora sähkölämmitys. Valtuutettu Peltoluhta. Kiitos puheenjohtaja. Mä olin aikonut kysyäkin sitä, että mitkä ne vaihtoehdot
olisi. Toi Pertsan esitys on ihan kiehtova, että me säästettäisiin se 30 tonnia eikä heitettäisiin Kankkulan kaivoon enempää. Mutta jäin miettimään lähinnä just Esperin, mutta ennen muuta sen päiväkodin kannalta sitä asiaa, että mitkä ne vaihtoehdot on, jos me annamme sen 30 tonnia tai me emme anna. Mutta kuinka luotettava toi skenaario nyt sitten on, mitä Pertsa tuossa toi esiin, että selvitysmies sitten jatkaa vuokrasopimuksia, jotta siellä ei päiväkoti sitten joudu liriin. Mutta jos todellakin on näin, että päiväkoti suurella todennäköisyydellä ei joudu liriin, niin minä en olisi kyllä kannattamassa sen 30 000 antamista. Mutta jos jollain on tähän vastaus tähän kysymykseen, niin kuulisin mielelläni. Kaupunginjohtaja Stastudertööri. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja. Oikeastaan ihan suoranaista vastausta tuohon ei ole niin konkreettista kuin todennäköiset toivot. Näistä vaihtoehdosta on mietitty päiväkodin osalta, niitä on muutamia olemassa, kuten Lili Strankin sanoi siinä. Osa vaihtoehdosta edellyttää investointeja, muun muassa kouluun sijoittaminen edellyttäisi sitten investointia, eli sekä vaihtoehto ei ole ilmainen. Niissä suunnitelmissa ja ajatukset, mitä ollaan päiväkodin suhteen mietitty, niin se paras vaihtoehto olisi toistaiseksi ainakin se, että päiväkoti jatkaisi nykyisellä paikallaan. Så att det där, det finns olika förslag beträffande dagisverksamheten, men att utgående från de här förslagen som finns så en del kräver investeringar. Men så som det ser ut för tillfället så skulle den bästa lösningen vara att dagis skulle kunna fortsätta på sitt nuvarande ställe. Ja se mitä tulee tuohon Esperin tilanteeseen vielä, niin tuo aikataulukkihan on sellainen vähän joustava. Eli periaatteessa, kun tähän on liittynyt tämmöisiä käytännön ongelmia Esperin liikkeelle lähdön suhteen, se on liittynyt näihin kilpailuttamisiin ja hintoihin yleensä rakentamiskustannuksista, niin todennäköisesti se venyy tuonne kevääseen 2016 se aloitus. Eli siinä mielessä RKP:n esittämä aikataulu tuonne heinäkuuhun 2016 tuntuu ihan hyvältä ja järkevältä. Så att det där, för att den där Esper-situationen på det vis lite oklart när de börjar bygga faktiskt och när de får färdigt sitt bygge. Så att det där, det faller säkert i våren 2016 och därför låter tidtabellen i det här ändet i juli 2016 som mycket räcker. Kiitos. Valtuutettu Hämäläinen. Kiitos puheenjohtaja. Kannatan tätä Lohenojan esitystä ja hänen argumenttejaan, koska tällä yhtiöllä ei ole mitään tulevaisuutta, niin tuntuu todella, niin kuin valtuutettu Peltolukta sanoi, niin laittaa Kankkulan kaivoon 30 000 euroa. Lisäksi tämä, jos se siirtyy konkurssipesälle, niin varmasti konkurssipesä vuokraa nämä tilat. Siihen saakka, kun päiväkoti ja Esperi siellä on, ja en usko, että heillä on niin nopea aikataulu tulisi olemaan, että sieltä tulisi ostaja, joka ostaisi sen niin nopeasti, että he joutuisivat sitten lähtemään. Että varmasti menisi ihan ensi kesäänkin saakka ja pidemmälle ennen kuin konkurssipesä siitä pääsisi eroon. Ja sitten taas, jos tuo päiväkoti jää sinne nykyiseen paikkaan, niin eikö sielläkin jouduta tekemään investointeja? Eikö se ole tällä hetkellä semmoisessa huonossa kunnossa, että sinnekin menee kymmeniä tuhansia euroja, jotta se voisi olla tässä tilapäisessä paikassa, niin kuin nykyisessä paikassa tilapäisessä? Det är bra diskussionen här nu, kanske från det att man har diskuterat hur styrelsen har agerat och så vidare gått. Det som är mest centrala här och det är ju att trygga den här daghemsverksamheten och se till att den här daghemsverksamheten fortsätter. Och det här SSP-förslaget är på det sättet säkrare, även om det för kanske många känns dåligt att sätta pengar i ett bolag som det går dåligt med. Men att ett konkursbo är nog väldigt osäkert när det är en utredare. Så därför tycker jag att man borde ta det säkra för det osäkra och inte sätta barnen i en otrygg situation. Det var bra att statsdirektören självmant tog upp de här olika alternativen här. Jag ska ha bett bildningsdirektören redogöra för det. Men jag vill säga nu här tyvärr att
den här gången så var inte informationsgången från bildningscentralen hemskt bra till oss förtroende valet, för vi fick vänta en månad på den informationen att överhuvudtaget det här avtalet hade sagts upp. Och det var inte bra, det har vi diskuterat i nätet. Och jag skulle hoppas eller jag är glad över att statsdirektören sa att utgångspunkten är det, att man fortsätter i de nuvarande lokaliteterna. Jag skulle hoppas också att man inte använder det här som ett svepskäl att flytta, till exempel som jag har hört att detta alternativen har varit att flytta från klasserna 3-6 från Haddams skola till Generalshagen, att det får absolut inte ske att utgångspunkten ska vara det vad statsdirektören sa. Ja sitten sama suomeksi haluaisin sanoa, että hyvä, että keskustelu on kääntynyt siihen tärkeimpään eli kaikkein keskeisimpään eli lasten tulevaisuuteen, ei siihen, että miten joku mahdollinen hallitus on joskus toiminut, sekin on tärkeä keskustelu, mutta keskeistä on se, että tämän päiväkodin toiminta saadaan turvattua. Siksi tämä RKP:n ehdotus on hyvä ja varma valinta, mä ymmärrän sen tuskan, mikä monella tietenkin on, että tosiaan niin kuin joku sanoi, että meneekö rahaa Kankkulan kaivoon. Mutta tässä kuitenkin kaikkein tärkeintä on turvata lasten tulevaisuus. Ja se konkurssipesä on aina kuitenkin epävarmempi vaihtoehto. Vaikka olikohan se Lohenoja, joka sanoi, että kyllä se selvitysmies varmaan hyvällä tahdolla näin tekee. Mutta kun sitä ei voi tietää, ei tiedetä mitä velkoja, konkurssipesän velkoja tahtoo. Ja se oli hyvä, että kaupunginjohtaja myös oma-aloitteisesti otti esille tämän asian näistä vaihtoehdoista. Olisin kysynyt siitä sivistysjohtajalta. Mun on valitettavasti pakko sanoa, että tässä tiedonkulku tällä kertaa tämän asian osalta on ollut huono sivistyskeskuksen puolelta. Kesti yli kuukausi ennen kuin saatiin kuulla siis luottamushenkilöt, että tämä sopimus oli ylipäätänsä irtisanottu. Ja olen myös iloinen siitä, että kaupunginjohtaja sanoi sen, että lähtökohta on, että toiminta jatkuisi samoissa tiloissa. Ja haluan vielä sen todeta, että ei missään nimessä saa käyttää tekosyynä sille, että Haddamin koulun luokat 3-6 siirretään tänne keskustaan, mikä on ollut yksi vaihtoehto, mistä on keskusteltu. Kiitos. Valtuutettu Haakos. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Kun katsoo tätä valmistelutekstiä, niin täältähän voi havaita, että tämähän on kaupungin hallituksessa ollut jo vuoden 2014. Eli varautuminen tähän asiaan ja tilanteen ajautumista tähän tilanteeseen on niin kuin voinut ounastella jo yli toista vuotta. Tässä mielessä olisi pitänyt siihen puuttua hyvin voimakkaalla kädellä. Haluaisin tietää tuolta valtuutettu Stenmanilta, että kun tässä ehdotuksessakin lukee, että arviolta helmikuun 2016 te esitätte, ettekö tekin, että arviolta heinäkuun 2016. Mikä on se todennäköisyys, että se on helmikuu tai että se on heinäkuu? Ja tässä suhteessa niin tämä on hyvin vaarallinen tie. Yksi vaihtoehto, niin kuin Lohenoja tuossa asian esille toi, on ottaa tämä selvitystilaan ja selvitysmies ja selvitystilassa ollessaan. Toiminta jatkuu edelleenkin niin kauan, kunnes asia saadaan kuntoon. Lena Paakkonen. Tack ordförande. Jag kan inte låta bli att informera nu en stor del av fullmäktigeledamöterna om att den här situationen att fastigheterna är till salu, så den är ingalunda ny. Redan under gamla Pärnos tid så försökte man sälja de här fastigheterna. Så det är betydligt längre än bara 2 år som det har varit som vi har vetat om det här. Sen instämmer jag väldigt långt i det vad Liljestrand och Andersson sa här tidigare. Ifall vi går in för att vi inte beviljar understöd, så kan det bli ett betydligt dyrare som helhet för staden. Om vi sen står inför det faktum att av någon orsak så kan inte verksamheten i det här nuvarande utrymmen, dagvårdsverksamheten i nuvarande utrymmen fortsätta. Så då kan det hända att vi med väldigt kort tid då vi måste söka efter nya utrymmen och investera där. Och då kan 30 000 eller 15 plus eventuellt 15 000 till vara en väldigt liten summa. Så därför så tror jag nog att det här med tanke på helheten så kan det här vara en ganska liten summa som vi måste sätta in. Eli lyhyesti myös suomeksi. Eli tämä tilanne, että kiinteistö on myynnissä, ei ole ollenkaan mitään uusi tilanne. Jo vanhan Pernajan aikana
kiinteistö yritettiin myydä tuloksetta valitettavasti. Eli tämä on kyllä ollut pidempi prosessi. Sen lisäksi uskon, että tämä 15 000 plus mahdollisesti 15 000 avustusta lisää voi olla halvempi ratkaisu, jos on niin, että jostain syystä päiväkoti ei voisi jatkaa siinä, jos on niin, että annamme sen mennä konkurssiin, niin silloin olemme sellaisessa tilanteessa, että joudumme etsimään hyvin lyhyellä varoitusajalla uudet tilat päiväkodille, ja silloin 30 000 on kyllä aika pieni summa, veikkaisin. Valtuutettu Pere. Joo, kiitos puheenjohtaja. Ihan samoja pohdintoja, mitä Petra Pakkanen tuossa kävi mielessä, ja näihin olisi tietysti ihan hyvä saada vähän tarkennuksia, mutta se, että mitä se 30 000, niin mitä kaikkea se niin kattaa, ja mitkä on niin se vuotuiset niin ylläpito, niin menot, paljonko siellä syntyy kuluja, mitä pitää kattaa niin vuoden aikana ilman noita lainanlyhennyksiä. Hallintojohtajan päätteessä jättöön, ole hyvä Vassukuun. Noin päällä. Noin. Jos olen oikein ymmärtänyt, nyt ei talousjohtaja ole paikalla, mutta suurin piirtein kuukausikulut, tämmöiset juoksevat kulut, siellä on 3000 euroa vähän päälle miinuksella siten siis, että jos siellä on vuokratulot tulee sisälle ja sitten kun on kaikki muut juoksevat kulut, niin siinä uupuu se 3000 suurin piirtein joka kuukausi. Silloin kun huomioidaan nämä lainat myös. Lainat on mukana siinä. Muistaakseni näin, mutta nyt en ihan 100-prosenttisesti muuhe, mutta että jos ei tarvitsisi lainkaan lainoja maksaa, siis ei myöskään korkoja. Siis nythän tämä versiohan menee niin, että siellä kun on lyhennysvapaata, niin korkoja kuitenkin maksetaan ja ne korkojen osuudet, jos en aivan väärin muista, on jossain 1700, joo. Niin se on osa, mutta että se menee niin kuin vaikka ei maksettaisi lainkaan korkoja tai lainan lyhennyksiä, niin kuitenkaan niin kuin tulot eivät riitä juoksevien kulujen kattamiseen. Saamme jatkaa, mitä ne on. Yksityiskohtaisesti ei pysty kaikkea sanomaan, mutta onhan siellä siis kaikki sähköt, vedet, vakuutukset, nyt kaikkia muuta, sitten mahdolliset muut ylläpitokulut. Sitten jos mä saan vielä jatkaa, niin tämä sanottiin näin, että tämän avulla saadaan se kassavirta käännettyä positiiviseksi vuoden ajaksi edellyttäen, että rakennusten osalta ei synny välttämättä korjaustarvetta. Niin miten todennäköistä se on se korjaustarpeen. Eli mä haen nyt tällä kysymyksellä sitä, että kuinka realistista se on, että sillä 30 niin kuin selvitään. Se on se mun niin kuin kysymys. No ikävä kyllä nyt tuohon ei voi oikein vastata mitään muuta kuin, että sun määräus on just hyvä kuin mun. Kaupungin ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja Takkuun Fuorande. Näistä asioista ei voi koskaan täysin varma. Mutta isännöitsijän arvion mukaan niin tässä vaiheessa 15 000 euroa riittää ja sitten myöhemmin 15 000 euroa tilanteen stabiloitua. Mutta se, että korjaustarvetta jokaisessa kiinteistössä luonnollisesti on, niin on Talludeninkin osalta, mutta siellä ne kiireellisimmät korjaukset on tehty esimerkiksi Esperin toimitilan osalta liittyen kylpyvuoden remontteihin. Eli siltä osin se asia on niin kuin toistaiseksi ihan siedettävässä kunnossa, mutta joka kiinteistössähän on aina jonkun verran sitä remonttivelkaa, tästä korjausvelkaa olemassa, siitä ei pääse mihinkään. Mutta näillä edellytyksillä niin ei pitäisi olla mitään tulossa sellaista, joka niin kuin aiheuttaisi niin kuin katkosta tähän itse perustoimintaan, mitä siellä tällä hetkellä on. Alla fasti heitä haju non sossiksopi huuvaudin on vieringan roo och åtgärder men i det här fallet så har man gjort de här mest brådskande frågorna beträffande de här sanitetsutrymmen. Och det borde inte vara någonting sånt som är akut för tillfället som skulle liksom försvåra liksom det här dagisverksamheten och sen dessutom Esperis liksom
Vaaran Teppo Urtustielle. Valtuutettu Holmström. Joo, no niin joo. Olisin kannattanut tätä loivoja ehdotusta. Kannattaa vieläkin. Niin, valtuutettu Lindén. Kiitos puheenjohtaja. Kyllähän tässä on nyt tärkeintä turvata se päiväkodin toiminta siellä 30 000 eurolla. Että jos se päiväkoti siirtyisi kouluun, niin sehän tarkoittaisi, että koulun käyttötarkoitus muuttuu ja silloin sitä pitäisi remontoida vastaamaan nykymääräyksiä ja se tarkoittaa paljon rahaa se. Ja silloin koululta täytyisi myös siirtää luokkia tänne keskustaan ja mikä koulu enää se semmoinen sitten on, kun sinne jää yksi opettaja ohjaamaan sitten kolmea luokkaa, eskareita ykkösiä ja kakkosia. Eihän siinä ole niin kuin mitään järkeä, se on sitten lähtölaukaus sille koululle viimeistään. Et kannatan tätä RKP:n ehdotusta. Valtuutettu Lohm. Perussuomalaisten ryhmä kannattaa myös Steinvallin tekemää ehdotusta, että jos tosiaan me halutaan varmistua siitä, että tämä nykyinen toiminta jatkuu, niin ei voida laittaa tätä yhtiötä nyt selvitystilaan. Valtuutettu Vainoja. Arvoisa puheenjohtaja, yhtiön taloudesta sen verran, että 2012 vuoden lopussa kaupunki antoi lainaa yhtiölle 30 700 euroa, että saatiin lainat, maksut, rästit maksettua siihen. Siihen asti se raha meni siihen. Silloin oli yhtiö taas omillansa. Sen jälkeen 2,5 vuotta tähän päivään asti lainat on lyhennetty ohjelman mukaisesti, mikä silloin Aktia Pankin kanssa yhtiö teki taloussuunnitelman ja lainanhoitosuunnitelman, ja sitä on noudatettu tosi hyvin. Vuokratulot oli 6 900 euroa kuukaudessa, ja lainan lyhennys oli 1660, no korot päälle siihen. Akselkoulun vuokrasopimus, vuokra 1761, Akselkoulun vuokratulot riittivät lainan lyhennyksiin ja korkoihin hyvin. Ja tosiaan yritys on 2,5 vuotta tullut omillaan ohjelmaan odottaen toimeen. Ainoa tämä 15 tonnia tuli nyt takkiin, kun sinne jouduttiin tekemään se niitä remontteja 15 tonnilla. Ja sen takia syksyllä annettiin 15 tonnia lisälainaa yhtiölle. Yhtiöhän on tämä 350 tonnin lisäksi vähintään tämän 46 tonnia kaupungille velkaa. Tähän tämän pykälän ehdotukseen liittyy myöskin semmoinen juttu, että täällä Aktia Pankki olisi erittäin halukas myöntämään lyhennysvapaita yhtiölle jopa 2 vuodeksi nyt. Eli niitä lyhennyksiä ei nyt tarvitsisikaan 2 vuoteen maksaa, mikä olisi tullut tuosta Akselkoulun vuokrasta. Eli menot ei lisäänyt yhtään, vaikka tai menot vähenee yhtä paljon kuin vuokratulot vähenee. Edelleen yhtiö pystyy omillaan toimimaan nämä 2 vuotta, kun lyhennyksiä ei ole. Vielä niin, että Akselkoulun tilojen siivous- ja lämmityskustannuksissa säästetään todella paljon rahaa. Eli tämä yhtiö pystyy samalla lailla, kun se on 2,5 vuotta toiminut, toimimaan 2 vuotta ilman lisärahoitusta. En ymmärrä, miksi tänne pitäisi laittaa lisää. Mutta tippaakaan se yhtiö ei tietenkään tuota. Korjausvelka lisääntyy koko ajan ja velkaa ei pystytä lyhentämään. 2 vuotta menee, vaikkei tätä rahaa annettaisikaan, niin kun tämä Aktia Pankin lainanlyhennys vaan tulee voimaan. Ei ongelmaa 2 vuotta ilman tätä rahaa. Valtuutettu Anttas. Kiitos puheenjohtaja.
kokoomuksen valtuustoryhmän mielestä näistä huonoista vaihtoehdoista. Tämä on kuitenkin RKP-ehdotus on se parempi ja me haluamme kyllä turvata tämän halvemmalla vaihtoehdon näille lapsille. Kalliimpi vaihtoehto kaupungille. Oleskele, tai heidän oleminen siellä. Eli me kannatamme koko ryhmänä tätä RKP-tekemää aloitetta. Tosin olisi voinut edellyttää kyllä, että se toimenpideohjelma olisi pitänyt jo ensimmäisen kerran olla siinä valmiina. Mutta nyt ollaan tässä tilanteessa, niin tämä on näistä huonoista parasta. Valtuutettu Haakos. Puheenjohtaja, ihan kysymys valtuutettu Stenvallille, että kannattaisiko hieman presisioida sitä kaupunginhallituksen erillispäätöstä, että minusta ettei sitä luovuteta heti, vaan esimerkiksi kun se 15 000 on käytetty, niin sitten on mahdollisuus luovuttaa, antaa toinen 15 000. Että tässä suhteessa vai mitenkään olette ajatelleet sitä asiaa, että jos nyt teemme päätöksen ja kaupunginhallitus tekee viikon päästä päätöksen, niin tuntuu vähän korttiin. Joo, arvoisa puheenjohtaja, aivan näin oli kyllä ajatuskin. Tuossa on muotoiltua vaan sen hyvin. Mä sanoin, että mä en osaa oikein muotoilla sen. Mut niin se pitää olla, niin kuin Kari sanoi just tarkennettiin. Että me saadaan se vielä, saadaan kuulla se lopullinen versio ennen kuin päätämme. Uskon näin, että sihteeri on tulkinut sinut täällä ja sanomasi oikein, niin kuullaan varmasti. Valtuutettu Hämäläinen. Kiitos puheenjohtaja. Haluaisin vielä varmistuksen siitä, että tämä nykyisen päiväkodin tila on siinä kunnossa, että siinä voidaan olla ensi kesään saakka. Tai vaatiiko se jotakin toimenpiteitä, että siellä voidaan olla ensi kesään saakka nämä lapset. Ensi vuoden kesään saakka. Ja mitä se tulisi maksamaan? Onko teknisellä johtajalla tähän vastaus? Harmin, onko Svaara? Joo, puheenjohtaja Ulfer. Eli itse en valitettavasti tunne tätä tilaa kovin hyvin. Eli mä en tiedä ihan tarkalleen, että miten akuutit ongelmat siellä on. Mutta sen tiedän, että jos se niinku haluttaisiin kohtuulliseen hyvään kuntoon, niin Antti Kinnunen on käynyt siellä ja silloin hänen arvio oli muistaakseni noin 50 000 euroa. Siis pelkkiin tämän päiväkodin sisätilojen korjauksiin. Mutta en pysty nyt valitettavasti sanomaan sitä, että miten akuutit ne on, mutta se on, että jos se pitkään halutaan siellä pitää, niin varmasti nämä rahat pitäisi käyttää. Also, jag vet inte, det där riktigt hur akuta problemen är där. Jag vet att Antti Kinnunen har varit där och gjort en mycket stor uppskattning för att få i någorlunda bra skick när det dagens utrymmena så skulle måste sättas ungefär 50 000 euro på in det utrymmena där. Men om det är riktigt akut, det tror jag inte, men att jag känner tyvärr inte. Valtuutettu Eloranta. Puheenjohtaja, en ole itse käynyt paikalla rakennus katsomassa ja kun joutuu miettimään asiaa näiden vanhojen päätöksien ja näiden paperiselvityksien pohjalta, niin tämä vähän kuuluu sarjaan ikävät, hankalat, välttämättömät päätökset ja siltä osin kannatan Stenvallin tekemään ehdotusta. Lärare Pakkanen. Tack ordförande. Jag kan inte låta bli att hänvisa här till vad Hämäläinen sa. Ifall det nu skulle vara som så att det skulle vara någonting så akut att inte daghem skulle kunna fungera där till nästa sommar, så då utgår jag ju nu ifrån att den informationen skulle också ha kommit i staden. Det tycker jag är en alldeles självklarhet. Eli jos olisi niin, että siellä ei pystyisi toimimaan, niin se tieto olisi kyllä pitänyt tulla ja olisi varmastikin tullut kaupungille, jos näin olisi ollut. Valtuutettu Karvonen.
puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Tästä kuntopuolesta sen verran uskoisin, että se itse rakennus on melko hyvässä kunnossa päiväkotipuolelta. Pernajan aikaan sitä uudistettiin. En usko, että se tulee maksamaan kaupungille tämän 1,5 vuoden aikana yhtään euroa lisää. Perustuen myös siihen, että oman lapsenikin ovat siellä käyneet tosin jo toistakymmentä vuotta sitten. No, kiitos puheenjohtaja. Kyllä tuosta päiväkodin kunnosta on käyty keskustelua ja se käsitys, mikä mulla on, niin siellä ei ole mitään akuuttia, mitä pitäisi tehdä nyt niin kuin pakolla seuraavan vuoden sisällä. Keskustelu on päättynyt, diskussiolle absoluuta, ja täällä on tullut kaksi vastaehdotusta, joten me äänestämme niistä, ja niistä voittanut sitten pohjaehdotuksen kanssa. Alltså vi röstar, det här kommer två motförslag, vi röstar först dem, och sen den här som vinner kommer med det här förslaget. Elikkä me äänestämme tämä RKP:n ryhmän Stenvallin ehdotus. Halutaanko me vielä kuulla se? Hyvin höyräennyde. Jos sihteeri on ystävällinen, lukee. Ole hyvä. Katsotaan, että tuliko se sitten oikein kirjattua. Eli olen kirjannut näin, että siellä oli se muutos, että helmikuu muutetaan heinäkuuksi ja avustuksesta 15 000 euroa maksetaan tämän päätöksen jälkeen ja avustuksen loppumäärä 15 000 euroa myöhemmin kaupunginhallituksen erillisellä päätöksellä. Det vill säga att man ändrar den där månaden februari till juli och sen understödet betalas 15 000 euro efter detta beslut. Den resterande andelen av understödet 15 000 utbetalas i ett senare skede med separat beslut av statsstyrelsen. Kuulostiko tämä näin? Valtuutettu Haakos. Kiitos puheenjohtaja. Voisiko siihen päätösesitykseen tehdä sen, että 15 000 maksetaan erikseen hallituksen erillispäätöksellä sen jälkeen, kun selvitys 15.6.2015 tuolta on saatu, ettei ennen sitä missään tapauksessa. Hallituksen selvitys. Niin. Koska tässä tulee, toimenpideohjelman tulee olla valmis viimeistään 15.6.2015. Että hallitus maksaa sen 15 000 vasta sen jälkeen, kun on saanut sen toimenpideohjelman, jos tarvetta on. Nyt voi koko Stenvall yhtyä tähän esitykseen. Valtuutettu Väkevä. Puheenjohtaja, siinä on, että hallitus päättää, niin hallitushan voi tällä ohjeistuksella sitä sitten päättää. Jätetään nyt tollaiseksi niin kuin se on, eikä ruveta tässä vaiheessa. Tai sitten pidetään neuvottelutauko ja sitten luodaan sitten semmoinen esitys, että kaikki tietää, mitä tässä nyt esitetään ja äänestetään. Arvoisa puheenjohtaja, kyllä mä nyt luotan sen verran hallituksen niin kuin harkintakykyyn tässä, ettei nyt lähdetä heti kahden viikon päästä myöntämään se toinen vaan. No näin, että varmasti uskotaan. Kun siihen on tarve. Haakossikin varmaan hyväksyy tämän nyt luottaa kaupunginhallituksen. Luottaa hallituksen harkintakykyyn. SDP:n tekemä ehdotus on ollut, että se ensimmäinen tästä ehdotuksesta jää pois. SDP:n ehdotus laakat tästä stycken reporta och sen där andra suomeksi lisäksi ja svenska som reporta. Elikkä... Nei, svenska varat vaan. Ai juu, ysettä joo, svenska varat vaan. Meni itseään kohdista. Eli äänestämme, eli tämä RKP:n ehdotus on jaa ja SDP:n ehdotus on ei. Sitten se on tiedot, on hyvä. Viljestä. Jaa. Mäisbrykkinen. Joo.
Karlsson. Jaa. Alm. Jaa. Forsén. Jaa. Parkkinen. Jaa. Tenval Parkkinen. Jaa. Björkman Nysten. Jaa. Rosenberg. Jaa. Lindler. Jaa. Andersson. Jaa. Tenval Camilla. Jaa. Björkberg. Jaa. Pettun. Jaa. Björkel. Joo. Rösberg. Jaa. Puu. Jaa. Ansa. Jaa. Erhos. Jaa. Gref. Jaa. Karlsson. Jaa. Vilna. Jaa. Lentä. Jaa. Lindholm. Jaa. Meriheinä. Jaa. Rösberg. Ei. Latkalainen. Ei. Ei. Nei. Laitinen. Ei. Hämäläinen. Ei. Eikö? Joo. Pere. Joo. Erämaja. Joo. Kaarmen. Joo. Arfos. Jep. Kalamies. Joo. Antas. Joo. Averinen. Joo. Pekkola. Joo. Joo. Stenberg. Joo. Lon. Joo. Pertoluhda. Joo. Kouvo. Joo. Järvinen. Joo. Törnruus. Joo. Noroviita. Joo. Eloranta. Joo. Villem. Joo. Veskriin. Joo. Sihkonen. Joo. Sano se Skriin, että ja kyllä. Kulvaa huonosti. Kyllä. Ei. Tulos 47 jääntä, 9 ei ääntä, 2 jääviä ja 1 pois. Ja äänestys jatkuu, eli pohjaehdotus. Lohenoja, ole hyvä. En tiedä sitten miten, olin käsittänyt, että noin Stenvallin ehdotus sai tähän aika hyvää kannatusta, ja kun kyse on kuitenkin vain, että arvioidaanko helmikuuhun vai heinäkuuhun, se on arvio joka tapauksessa. Ja toi, että kuinka monessa osassa toi avustus annetaan, niin sekin on aika vähäinen pikkujuttu. Kuitenkin, koska nehän nyt yhtiö tietenkin käyttää ne rahat ja hallitus tietenkin ne antaa, niin en mä tiedä, kannattaako tästä äänestää. Mielestäni ei. Jos Stenvallin ehdotusta kuitenkin kaikki on kannattanut. Kysytään nyt ensin, että miten ryhmät on mieltä. Kiitos. Eli jatkamme keskustelua, me vielä etenemme muuten eteenpäin. Eli
täällä tämä Stenvallin esitys on saanut tuota, niin enemmistön kannatuksen, niin kysyn nyt, että voidaanko näillä lisäyksillä tähän pohjaehdotukseen niin lisätä nämä RKT-ryhmän tuomat lisäykset. Hiljaisuus on myöntymisen merkki, eikö vaan? Joo, eli me hyväksymme yksimielisesti vi kutsenna enhellit RKP som här texten här som tilläggs. Hyväksytään kutsennes. Asia numero 7. Jäävin tuoda paikalle. Lepola ja Harppalainen. Asia numero 7 valtuutettu Noroviita. Tässä kaavaselostuksessa sivulla 9 suomenkielisessä tekstissä kohdan 3.4 viimeisessä kappaleessa todetaan, että yksi keskeinen tavoite on muuttaa nykyistä ranta-asemakaavan yleismääräystä siten, että poistetaan vesivessan rakentamiskielto. Kysynkin, onko Loviisassa kaikissa ranta-asemakaavoissa niin vesivessan rakentamiskielto. Ja voisiko tämä tapaus olla ennakkotapauksena sille, että sitten näitä rakentamiskieltoja puretaan vähän sieltä sun täältä? Vai onko tämä sellainen erikoistapaus siinä putken vieressä oleville tonteille, että tästä ei sitten voi vetää ennakkotapausta? Tällaisia pohdintoja haluaisin. Näihin pohdintoihin haluaisin vähän selvennystä. Tekninen johtaja, teknistä direktöörin, ole hyvä, Massu Huun. Puheenjohtaja Ulfören. Eli näissä melkein kaikissa, todennäköisesti jopa kaikissa rantakaavoissa ja osa, näitä rantaosayleiskaavoissa on tämä vesivessakielto. Ja se on tehty silloin, kun ei ole pystytty näkemään, että sinne joskus mahdollisesti tulee viemäriä. Ja nyt, jos joku haluaa tehdä vesivessaa, vaikka siellä viemäri menee vierestä ja kaavassa sanotaan, että ei saa, niin se edellyttää poikkeuslupaa. Ja tässä tämä ryhmä nyt haluaa myös muiden muutosten lisäksi korjata sitä tilannetta, että koska sinne on jo niin kuin sivulla 12, monen kappale siinä, siellä luki vesihuolto, niin siellä lukee, että siellä on jo viemäri vedetty ja osa on liittynyt siihen, mutta ja ne, jotka liittyy, luvan myös voi saada luvan rakentaa vesivessan. Muualla, niin nythän aika laajasti tulee tuohon Kapeolen, Sarvisalon näitä ja muut varmaan hoituu sitten pikkuhiljaa poikkeuslupien kautta todennäköisesti, jos ei kaavoja lähdetä suuremmin muuttamaan. Mutta tässä on niin kuin, nämä haluaa nyt sen samalla tehdä. Also, nästan alla det där strandplaner och stranddelar planer så finns det därför budet i vattentoalett och de här normalt när det finns avlopp på vissa områden så de handelslagarna ligger så måste man be anhålla hundratals lov för att få bygga en toalett fast man är ansluten till avloppet och de här har det förarsyttat att
Så vet så att på det här sättet också samtidigt få vidare som grupp rätt att ansluta sig till vattentoalett. Eller bygga vattentoalett om de är anslutna till det här avloppet. Ledamot Pakkanen. Tack ordförande. Här är den här bilagan på sid 7 i svenska versionen, kapitel 2.2.2. Så sägs det att i landskapsplanen är Timmervikens planeringsområde ett vitt område. Det här, och för att min fråga, eller egentligen största frågan när jag läste igenom det här var att varför inte möjliggöra också året runt boende på det här området? Vatten, WC, större utrymme där det ska finnas möjlighet till hjälpkök och så här vidare. Att på något sätt sen att vi begränsar med planen att det inte skulle vara möjligt att till exempel flytta permanent där ut i sommarstugan, så den logiken förstår jag inte riktigt. Jag förstår också att det är de som så att säga äger fastighet på det här området som anhåller om det här, men vi kan ju kanske i varje fall, ifall det är möjligt, möjliggöra året runt boende. Dessutom så sägs det ju i Lovisas strategi att Lovisa är en attraktiv kust- och landsbygdsstad med många möjligheter till högklassigt boende och rekreation. Och vad jag har förstått så är det väldigt långt i närmaste fastbebyggelse. Och då är min fråga, är det möjligt att göra det till året runt boende? Eli täällä liitteessä sivulla 6 suomenkielisessä versiossa luku 2.2.2 niin sanotaan, että maakuntakaavassa Timmerviikin suunnittelualueen valkoista aluetta. Ja mun kysymys on, että onko mahdollista Lovisan oman päätöksen kautta sallia ympäri vuoden asutusta tähän alueeseen, koska minun mielestä se olisi kaupungin edun mukaista. Tekninen johtajan teknisessä direktöörin ole hyvä vastuvuus. Puheenjohtaja Uusperäinen. En nyt ihan täydellisesti pysty vastaamaan varmaan tähän kysymykseen, mutta niin kuin Petra tässä totesi, niin nämä maanomistajat ovat teettäneet tämän kaavan kaupunki ja tekninen lautakunta ja niin poispäin ovat niin kuin seuranneet tätä, ja tämmöistä pyyntöä ei ole tullut. Jos tämä päätös tehtäisiin, niin mun nähdäkseni se kyllä vaatisi vähintään jonkun asteista selvitystä. Eli nyt myönnytään siihen, mitä nämä maanomistajat hakee. Jos se pitää muuttaa, niin silloin se pitää lähteä tavallaan uudestaan mun käsittääkseni ainakin selvittämään tätä asiaa. Alltså, det där, de här har låtit göra om den här och har inte begärt om att få bygga för året runt, så vitt jag vet. Och efter det har det gått, och om det ska ändras till året om, så förutsätter det någon slags utredning i alla fall. Kiitos, tack. Tack ordförande. Då skulle min naturliga följdfråga vara det att har man ens frågat den eller gett den möjligheten att försöka få en plan som möjliggör året runt boende. Och jag åtminstone, för mig är det här en så viktig sak, det här att vi håller landsbygden levande, ger möjlighet till året runt boende på många olika i vår kommun, så jag önskar att den här frågan skulle remitteras om man skulle åtminstone reda ut det här. Så jag föreslår remittering alltså. Elikkä ehdotan palautusta. Minulle tämä on sen verran tärkeä, että asia, että pidetään maaseutu elävänä ja myöskin, että selvitetään, että miten nämä maanomistajat, kiinteistönomistajien oma mielipide tähän on, ja sitten palataan asiaan sen jälkeen. Selvitetään jo näitä mahdollisuuksia.
Valtuutettu Anttassi. Kiitos puheenjohtaja. Eli tämähän on kaavoitusasia, jos tämä nyt torpataan ja selvitetään, niin silloinhan se ei saa tota mahdollisuutta nyt rakentaa sillä tavalla, kun ovat halunneet. Eli tämmöinen asiahan ei ole niinku pelkästään niinku Loviisan kantissa, vaan myöskin varmasti ELY ottaa tähän kantaa, että koska hallitusohjelma on tänä päivänä sellainen, että se ei ainakaan nyt kaikissa paikoissa salli. Ja sen selvittäminen hän on ihan minustakin, minäkin kannatan sitä, sen selvittäminen on tärkeää, mutta en halua tässä vaiheessa torpata näiden hakemusta tällä kertaa. Eli ylempi kaava ohjaa aina sitä alempaa. Ja tämä voimassa oleva kaava, kun ei salli sitä, niin sen muuttaminen kestää jonkun aikaa. Toki laitetaan sen muutos vireille, mutta hyväksytään tämä nyt tällaisena. He pääsevät rakentamaan. Kiitos. Men alltså, det var ju det som jag ville försöka fråga här, att i och med att det i landskapsplanen är utmärkt som ett vitt område, så om jag förstod tekniska direktörens svar så är det inte direkt omöjligt att man kan göra det till ett året runt boende område, eftersom landskapsplanen eventuellt möjliggör det. Ja, vartuutettu Anttas. Joo, kiitos puheenjohtaja. Eli kaavassa se on aina nykyinen kaava, joka määrää ne kaavamääräykset, mitä siinä on olemassa. Sen muuttaminen taas niin kuin vaatii sitten Lundbergilla selittää, että miten se muuttaminen sitten tehdään siinä, mutta se muutoshan pitää niin kuin hakea. Sitä ei sitä noin vaan automaattisesti saa, mutta odotan selvitystä. Kiitos. Joo, tekninen johtaja, teknissä direktöörin, ole hyvä vastapuun. Puheenjohtaja Uusana. Eli se, mitä se tekee, tietysti jos te palautatte sen tästä syystä, että ensinnäkin he ovat saavassa nyt, jos tämä hyväksytään, mitä ovat hakeneet, mun mielestä tämä nyt olisi se tavoite. Sitten meidän pitäisi varmaan, jos tälle linjalle lähdetään, mitä Petra ehdottaa, niin tämmöinen laajempi selvitys tehdä sitten, että mihin halutaan, halutaanko jokaisen Lahteen ja Notkoon asutusta, missä järjestetään koulukyytejä ja tämmöistä sitten, koska jos niin kuin lähdetään sitä ajamaan. Mutta se, mitä se nyt ainakin aiheuttaa, että nämä odottaa todennäköisesti vähintään 1,5 vuotta lisää, että he saa sen hyväksytty. Ja tämä nyt tuntuu, kun he ovat, mutta he eivät tätä ole hakeneet. Nämä on todennäköisesti nyt semmoisia kesäasukkaita, jotka eivät ole harkinneetkään tätä. Kiitos. Leena mun Paattanen. Tack, ordförande. Orsaken egentligen varför jag tog upp det här överlaget är att jag vet, här kan säkert de som bor där i Pärnu skärgård säga om jag har rätt eller fel, men att där finns såna sommarstugegäster som skulle vilja bo där året om och betala skatt till Lovisa. Men det är inte möjligt. Vi vet aldrig vem som kommer att bo på de här fastigheterna om 10, 15 eller ens 5 år. Och att nu vi med den här planen säger att nej, vi vill inte ha era skattemedel. Vi vill inte att ni ska bo i Lovisa. Så det känns också lite tokigt. Jag förstår helt den här tanken att vi har nu anhållit om att få bygga till och så här. Men jag tycker att det är tokigt att vi sen igen väntar eventuellt, jag vet inte hur länge förrän vi kan få en ändring till den här planen om vi godkänner den nu. Valtuutettu Anttas. Kiitos puheenjohtaja. Tässä sotketaan nyt kaksi eri asiaa. Eli tässä on nyt tämä, mitä nämä tontin omistajat haluavat parantaa näitä omia kiinteistöjä ja laittaa ne kuntoon. Sitten tämä kaavan muuttaminen on taas toinen asia. Ja se vaatii kyllä laajempaa katsontakantaa myöskin, koska näin se on myös, että kun vesi- ja viemäröinti pitää myös ajatella siinä. Jos on yli 10 eri asuntoa, niin silloin pitää miettiä myöskin sitä liittymistä sitten jonkunlaiseen vesiosuuskuntaan. Alltså det här är en planläggningssak och jag tycker att den här ska gå vidare som sådan i det här skedet och sen efteråt så ser vi om det finns vilja till det att ändra planen eller om det överhuvudtaget går att ändra på det viset att man kan ändra det till året runt boende. Och dessutom så är det också med det här
kloak och det där röranläggningarna, så då ifall det är 10 hushåll eller fler, så brukar det vara så att de också måste ansluta sig till de här vattenhandelslagen, sen att det går inte bara sådär att ändra och göra hur så man själv tycker och vill, fast man tänker så. Tack. Jag kan inte låta dig att säga det, att det är ju nu en planförändring som diskuteras just nu här. Jag tycker då att om vi skulle kunna möjliggöra året runt boende, så skulle vi inte behöva börja sen med planen på nytt från första början. Och vad kommer till de här vatten och avlopp? Så här i den här bilagan så sägs det ju att det går ganska precis där bredvid, och det är ju en förutsättning för att de ska få bygga vatten på sig, att de kan ansluta sig till ett nät. Valtuutettu Stefan. Arvoisa puheenjohtaja, mä ehdottaisin pientä neuvottelutaukoa, koska tähän tuli vähän nyt tavallaan vähän ristiriitaista kuitenkin, tässä on ajatukset, ristiriitaisia ajatuksia ryhmässä nyt. Jos pieni semmoinen 7,5 minuutin. Täällä on pyydetty 3 puheenvuoroa, Kaasson, Lohela ja Noroviita, olkaa hyvät. Haluatteko käyttää nyt? Arvoisa puheenjohtaja, tässä on nyt kyse 13 maanomistajan hakemasta kaavamuutoksesta, joka on tehty varmastikin hyvin pitkälle heidän toiveitteensa mukaiseksi. Jos ne olisi halunnut sinne asuinrakennuksia rakentaa, niin kai ne olisi sen sinne kaavaan laittanut. Ja nämä on kyllä varmaankin ihan kesämökki käyttöön ajateltukin, kun on kerran kaavaa semmoista halunneet. Mun mielestä olisi jopa näitä maanomistajia kohtaan kyllä melkoisen törkeä temppu, että nyt alettaisiin viivyttää tämän kaavan voimaantuloa kuukausitolkulla. Puoli vuotta saattaa olla optimistinen arvio, kun tässä on kesä tulossa ja silloinkaan meillä ei juuri mitään tapahdu. Noroviita. Olisi vain tarkastellut sen, että onko Pakkasen edustusta kannatettu, mutta sitten kuulin, että kannatus tuli. Eli valtuutettu Stefan on halunnut 5 minuutin. Mitä mieltä valtuusto on, kysyn näin. Ollaanko palautuksen kannalla vai ei? Ääni oli sen verran kova, että emme keskustele palautuksen, vaan Pakkasen ole hyvä. Tack, jag kan ta bort mitt förslag, men jag hoppas att Lovisa fullmäktige verkligen kör vad Lovisa som stadsfördel, vad Lovisa invånarnas fördel säger. Och inte vad nu i det här fallet, att 13 markägares fördel och önskemål går före det som kan vara i stans intresse om 10 eller 15 år. Jag håller med om att det här kommer väldigt sent. Jag hade hoppats att det här skulle ha kommit upp redan i tekniska nämnden. Jag tycker att det tekniska nämnden sa att se till det där stans fördel. Här är någon som skakar på huvudet som inte vill ha flera skattebetalare. Men jag drar bort mitt försvar. Nyt kädet ylhäällä, valtuutettu Anttas ja Lohenoja, ja sitten päätän keskustelua. Kiitos, ihan kommentti puheenvuoro. Elikkä minä nyt en missään nimessä vastusta tätä, vaan päinvastoin. Nythän maanomistajat haluavat tehdä tämän muutoksen, ja minä kannatan sitä, että nämä maanomistajat saavat oman tahtonsa läpi ja saadaan tyytyväisiä asukkaita rakentamaan. Petra sotkee nyt 2 asiaa. Tämä on yksi asia, että saadaan tyytyväisen asukkaan. Toinen asia on se kaavamuutoksen tekeminen. Sen verran paljon mä oon lukenut kaavoitusta elämässäni, lyhyen kurssin, mutta kuitenkin.
Kiitos. Alltså Petra, hon blandar nu två saker nu. Nu har vi nöjda kommuninvånare som får bygga så som de tycker och vill. Och en annan sak är sen att ändra den här planen. Vi har inga som helst garantier att den här planen ens går överhuvudtaget att ändra. Alltså jag tycker att förslaget är bra och det understöder jag mycket mer. Men man ska inte blanda två saker. Tack. Kiitos puheenjohtaja. Olen itse kanssa sitä mieltä, että elävä maaseutu olisi hyvä juttu ja saaristoon ja pitäisi saada aika tai helpolla rakennuslupia, kesämökkejä, jos ne on hyväkuntoisia, asumiskelpoisia ympärivuotiseen asumiseen, niin niitä voisi hyväksyä asumiskäyttöön. Mutta meillä on tässä kaupungissa tämmöinen asuntopoliittinen ohjelma, jota nyt on kaupunkistrategiaan ollaan vissiin ihan lähiaikoina uusimassa, ja toivottavasti siinä vaiheessa, kun asuntopoliittinen ohjelma pannaan uusiksi, niin joku suuri puolue ei aja sitä asiaa niin kuin viimeksi, että asuntotuotanto ja kaavoitus keskitetään kasvukeskuksiin Loviisassa. Lena Partanen, mycket kort. Ja, väldigt kort. Alltså för det första så kommuninvånare, som de här som äger de här 13 fastigheterna där, så de behöver inte vara Lovisa-bor alls. Så de är inte Lovisas kommuninvånare. De kan, men de kan inte bli om inte planen möjliggör året runt boende. Keskustelu on päättynyt, diskussioiden arvoita, kiitos tästä mielenkiintoisesta keskustelusta ja Keskustelua diskussioon. Lennus Parkkanen. I svenska versionens bilaga 13, så det hoppas jag verkligen att kan korrigeras, för att här står att Lappnorrudden är en del av Pärnå som genomgått en kommunsammanslagning med kommunerna Liljendal, Lovisa och Pyttis. Tack. Säker. Det hoppas jag kan vara en teknisk korrigering. Säker. Tack. Ja. Sidretta, jag tror att det var näst sista stycke. Sista ordet. I svenska versionen. Hyvä huomio. Eikö on tyylit? Jaa. Och Liljendal utan H också. Keskustelu on päättynyt, diskussioiden asioiden päätösehdotuksen mukaan ja tekninen pohjaus yhtään, eli pyttisport. Asia numero 9, hävennä 4, kaupunkiteisijöiden huoneistujen myyminen, jos jäljää pyydään keskustelu ja diskussioon. Arvoisa puheenjohtaja, täällä esittelytekstissä kerrotaan semmoista, että kiinteistövälittäjä tekee hinta-arvio myyntikohteesta, jonka perusteella määritellään. Lohenoja, pieni hetki. Anteeksi. Valtuutettu Lennut Hasson. Ilma jäänyt. Okei. Eihän Lepola ole, oletko sinäkin jääviä? Mä aina olen. Okay. Aloitan, eli sieltä tulee varajäsen. Ole hyvä. Ja aloitamme alusta aina ensimmäisen seuraavuuden kaupunginjohtajan, jos taskudettajan, niin ole hyvä. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja, tack, ärade ordförande.
Jos ihmettelette, miksi tässä kaupunginhallituksen ja päätöksessä ei ole ennakkoon ilmoitettu, millä hinnalla näitä tullaan yrittämään myydä näitä kohteita, niin tilanne on sellainen, että mikäli me etukäteen oltaisiin joku hinta sinne määrätty per kohde, niin sehän olisi julkinen tieto. Ja kun me tiedetään, että mikään näistä kohteista ei tule olemaan niin attraktiivinen, että kysyntä tulee olemaan valtavan korkeata, jolloin on vaarana se, että jos tulee yksi tarjous per kohde, niin tarjotaan korkeintaan sitä sitten, mikä on se korkein kaupungin asettama tavoitehinta. Tässä tapauksessa lähdetään liikkeelle siitä, että kun meillä on kuitenkin ammattitaitoisia kiinteistövälittäjiä tässä kaupungissa, niin he pystyvät arvioimaan realistisesti, mikä on kunkin kohteen oikea hinta, ja sen mukaan tavoitellaan sitten tätä hintaa. Ja kuten tässä tekstissä lukee, niin mikäli se hinta alittaa sitten 200 000 euroa per kohde, niin sitten tekninen johtaja päättää asiasta, mutta jos se menee yli sen sitten, niin se on kaupunginhallitus, joka tekee päätöksen. Eli ihan pelkästään sen takia, että me voimme tällä tavalla varmistaa parhaimman hinnan kullekin kohteelle. Så att vi har inga förhandsbestämda priser per objekt, eftersom det ska bli helt officiellt det här och det ska bli helt öppet. Alla ska veta precis hur mycket man kommer att begära av de här objekten. Och vi litar på de här fastighetsförmedlarna som borde ha det bästa kunnande om det realistiska priset. Och på det här viset kan vi säkra oss att vi kan få ett optimalt pris, eftersom vi vet nu att inget av de här objekten är så pass attraktiva att efterfrågan ska vara hemskt stor beträffande objekten. Och på det här sättet så har vi möjligheter att få det bästa priset per objekt. Vi måste lita i det här fallet på våra liksom yrkeskunniga människor som kan bedöma från fall till fall vad är det realistiska priset. Valtuutettu Lohenoja. Kiitos. Muistankohan mä nyt mitä mun piti sanoa. Tosiaan tässä oli tästä kiinteistön välittäjä tekee hinta-arvio myyntikohteista ja kaupunginjohtaja sanoi, että näitä otetaan useampia näitä hinta-arvioita. Ja näiden perusteella määritellään tavoitehinta jokaiselle kohteelle. Mutta tässä ei missään kerrottu, että kuka tämän määrittelee. Tavoitehinnan määrittelee kiinteistön välittäjä ja tekninen johtaja, joka hallitusäännön mukaankin päättää hankkeista, jotka ovat alle 200 000 euron arvoisia, kun puhutaan tämmöistä kaupoista. Eli lähtökohtana on se, että kiinteistön välittäjä tekee sen realistisen arvion, sitten tavoitehinta-arvio, mitä lähdetään yrittämään sitten markkinoilta. Se, että siihen kytketään sitten kaupungin hallinto-organisaatio, eli luottamushenkilöelimet, joko hallitus, joku lautakunta tai jopa valtuusto, niin silloin tästä hinta-asetannasta tulee niin julkinen, että se ei välttämättä meidän tarkoitusperää tässä asiassa kovin hirveästi aja. Kiitos. Oliko sinulla kommenttia? Joo. Joo, on kyllä kuullut, että jotkut toimielimet on jotain salassa pidettäviä asioita käsitellyt, jotka sitten ei ole päässyt julkisuuteen. Olisi tässä ollut tämmöinen mahdollisuus, että tässä vain hiukan mietittiin, että jos kaupunginhallitus kuitenkin olisi ollut mukana tässä tavoitehinnan määrittelemisessä, että en tiedä, pitäisikö meidän nyt pitää se neuvottelutauko. Valtuutettu Lepola. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Lisäys tähän sitten vielä. Tämä voi olla Lohenojan neuvottelutauko sitten ihan paikallaan, mutta muun muassa niin meidän ryhmän teki tämmöisen selvennyksen tähän sitten, kun siellä on virkaimisto YMS ja voi olla arvokastakin, että se varmasti huomioidaan. Eli mikäli kiinteistö myydään irtaimistoinen, tulisi teknisen toimen listata se osa käyvästä ja ehkä arvokkaistakin irtaimistosta, jota ei tule sisällyttää kauppaan ja sitten myydä kiinteistön kanssa samaan hintaan. Tämä irtaimisto tulee myös poistaa myytävästä kiinteistöstä ennen myyntinäyttöä. Tällaisella irtaimistolla voi olla käyttöarvoa kaupungin muissa omistamissa kiinteistöissä.
tämä listaus voisi tapahtua esimerkiksi kuntotarkistuskäynnin yhteydessä, mutta kuitenkin hyvissä ajoin ennen näyttöä. Tämmöinen meidän ryhmän tarkennus. Niin, arvoisa puheenjohtaja, Ered Ulfön, Atso. Onko se liite uklaatteiden yhendöhää Raatahäämeen experteri vår grupp så att säga att just att fastighetsmäklaren först gör en prisuppskattning och så bygger de målpriser på det, men det är ändå liksom på något sätt två skilda priser, eller är det precis samma pris då? Är målpriset detsamma som prisuppskattningen? Eli vähän epäselväksi jäi vielä tämä just, että kiinteistövälittäjä tekee hinta-arvion ja sen perusteella määritellään tavoitehinta. Mutta ne voi kuitenkin olla sitten eri hintoja, vai onko se nyt se sama hinta? Se kiinteistövälittäjä arviointi ja tavoitehinta. Kaupunginjohtaja Tanssidirektöörin, ole hyvä, Massu Puhun. Kiitoksia puheenjohtaja Kulfurande. Ei, ne voi olla todellakin kaksi eri asiaa. Eli hinta-arvio perustuu siihen, että me lähdetään siitä, että kullakin kohteella on joku ainakin teoriassa realistinen hinta. Tässä on teoreettinen hinta esimerkiksi X euroa, mutta kun me panemme nyt sitten nämä kohteet niin kuin myyntiin, niin voi olla, että se ei saavutakaan sitä hintaa, vaan se on jotakin X euroa minus 10%. Eli meillä täytyy olla jonkinlainen tavallaan B-suunnitelma, että me tavoitellaan kuitenkin vähintään tätä hintatasoa. Jos se alittaa sen, niin silloin asia menee uusiksi kokonaisuudessaan, eli palautuu uudelleen sitten kierrokselle kokonaisuudessa. Joko hylätään kokonaan tämä prosessi, taikka sitten odotetaan jonkun aikaa ja lähdetään uudelleen sitten myymään näitä kohteita. Eli ne voivat olla todellakin kaksi eri hintaa. Så det är egentligen, det kan vara två helt olika saker. Vi har ett pris och sen har vi ett pris som vi så att säga eftersträvar att få. Det kan vara lite mindre än det där ursprungspriset. Och om vi lyckas få det där andra priset, så då kan vi liksom helt och hållet sluta den här processen och vänta en stund, till exempel ett halvt år, och påbörja processen på nytt. Joo, Stenman, Massu Puhun. Toisin sanoen, niin tämä tavoitehinta on sitten sama kuin minimihinta tavallaan. Onko se niin kuitenkin nyt sitten? Mutta se minimihinta voi olla kuitenkin aika pieni verrattuna arviointihintaan. Että siinä on sitten se, mä en nyt tiedä miten tämän sanoisi hienovaraisesti, mutta että ei niin kuin lähdetään laskemaan sitä niin sanottua tavoitehintaa, mikä on sama kuin minimihinta, hirveän alhaiseksi, ja sitten tulee niin kuin poliittinen probleema, kun ei ole poliittista valvontaa. Voitko näin sanoa? Näkisin näin, että mikäli tätä tavoitehintaa ei saavuteta, niin silloin kauppoja myöskään ei tule. Så att det där, om man inte får den här priset som vi är ute efter, så kan det minimipriset som vi skulle vilja ha med objektet, så blir det inget köp heller. Eli silloin tilanne palautuu siihen, että prosessi voidaan katkaista määräajaksi, puoleksi vuodeksi tai pidemmäksikin aikaa, ja aloitetaan prosessi uudelleen ja tarkastetaan sitten tätä hinnaa sen kautta sen jälkeen. Så att ungefär på det här sättet så har vi tänkt. Valtuutettu Haakos. Kiitos puheenjohtaja, valtuutellut. Nyt kysyisin, että tarkoittaako kaupunginjohtaja tässä tavoitehinnalla samaa kuin lähtöhinta? Elikkä johon täytyy tarjoukset tehdä, koska tavoitehintahan on ihan voi olla mikä tahansa, joka sitten tarjoaa parhaan tavoitteen, mutta ei ole sen lähtöhinnan ylittävä tarjous. Ja vedetäänkö tämä takaisin? Kiitos. Tämä on tämmöinen tämmöiseksi niin kuin sanaleikiksi nyt sitten tämä kysymys, mutta tavoitehinta periaatteessa on se minimihinta. Pitäisi olla se minimihinta, millä kohde voidaan hyväksyä myyntiin tai myytäväksi. Ja kun asetetaan semmoinen tavoitehinta sitten, mikä on tavallaan se minimihinta sitten, niin jos sitä ei saavuteta, niin silloin kohdetta ei myydä. Ja sitten tilanteessa olemme jälleen pohjatilanteessa, jossa mietimme sitten jatkoa, että odotammeko jonkun aikaa ja teemme uudet tarjoukset ja uudet hinnanasetat ja niin edelleen. Vai vetäydymmekö jossakin aika kokonaan myymättäneitä objekteja. Eli tällä tavalla mentäisiin. Arvoisa
arvoisa puheenjohtaja, nyt tämä selvensi tilanteen täysin. Kaupunginhallituksen puheenjohtaja, Stadsstyrelsen Ulf-Föörner, ole hyvä. Tarkkaarainen Ulf-Föörner, kiitos puheenjohtaja. Jotta tämä olisi vielä vähän sekaisemmaksi tämä soppa tässä, niin mä havahdun nyt siihen, että mun mielestä suomen ja ruotsinkieliset tekstit tarkoittaa vähän niin kuin eri asiaa. Mutta jos mä ehdottaisin tähän kuitenkin, että me otetaan täältä valmistelutekstistä tämä lause ensimmäisestä kappaleesta, että kiinteistövälittäjä tekee hinta-arvion myyntikohteista, jonka perusteella määritellään tavoitehinta jokaiselle kohteelle. Myyntiperusteena on korkein tarjoushinta. Ja sitten lause, että kaupunginhallitus fastställer. Anteeksi. Eli kerro asiasi vain. Joo, no mut joka tapauksessa. Tästä meillä oli puhe kanssa, että me... Joo, mun tekstin. Tuki hän voi saada. Sori, se jos kielenkäyttäjä sanoo mulle, mikä on fastställa, lyödä lukkoon, vahvistaa, että kaupungin hallitus vahvistaa, niin sitten me päästään tästä juupaseipäs problematiikasta. Päätös tekstiin. Kaupungin hallituksen puheenjohtaja olisi ystävällinen ja lukisi nyt uudestaan. Stadsstyrelsen ordförande var så snäll och läs. Joo, nyt. Jag tänkte göra det. Ja sen är det på svenska och så får någon som är fullständigare på det inhemska. Fastighetsmäklare gör en prisuppskattning av försäljningsobjekten. Utifrån prisuppskattningarna bestäms ett målpris för vart och ett objekt som fastställs i styrelsen. Och det här måste komma här i beslutsförslaget. Alltså före tekniska direktören. Samma texten och sen som fastställs av styrelsen. Det är bara de tre orden som är. Eli se ehdotus oli niin, että päätökseen lisättäisiin lause kiinteistövälittäjä tekee hinta-arvion myyntikohteista, jonka perusteella kaupunginhallitus vahvistaa tavoitehinnan jokaiselle kohteelle. Onko svenska fastighetsmäklaren joiden prisuppskattningar för säljningsobjekten utifrån prisuppskattningarna bestäms ett målpris för vart och ett objekt. Eller utifrån prisuppskattningar. Utifrån prisuppskattningarna fastställer stadsstyrelsen ett målpris för vart och ett objekt. Lohenoja, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Joo, tämä on ihan se sama asia, mitä mä olisin ehdottanut jo ennen kuin tämä käsittely alkoi. Olisin tosi sanonut sen selvästi, mutta voisin näinkin sanoa, että on tosiaan tämä ja oltaisiin vartti säästetty aikaa, mutta tämä on ihan hyvä näin. Mutta kysyisin nyt sitten tuosta kokoomuksen ehdotuksesta vielä, mitä olisi kannatettu käsittääkseni, jos
Kumperi osaisi selittää, että miten tämä irtaimistoasia on, näissä kiinteistöissä ajateltu? Puheenjohtaja Kuhlfärnde. Eli sieltähän on pääasiassa viety käyttökelpoinen tavara pois jo aikanaan näistä. Nyt tällä hetkellä on käynnissä se, että siellä esimerkiksi Pernajan siinä teknisessä varikossa siellä on museotavara ja tämmöistä pyritään tyhjentämään, mutta pois. Ja valitettavasti kuuluu myös, että Ruotsin pyhtäällä vielä on jopa arkistotavaraakin jäljellä. Tätä nyt tällä hetkellä ollaan tekemässä, että poistetaan. Sitten jää semmoista käytännössä arvotonta tavaraa kyllä, koska sitä ei kannata yleensä viedä johonkin varastoon ikuisiksi ajoiksi, vaan mieluummin sitten antaa joku muu päättää, että mitä tekee sen kanssa. Arvokasta tavaraa siellä ei ole tarkoitus jättää sinne. Valtuutettu Haakos. Arvoisa puheenjohtaja, nyt kun selvisi, että lähtöhinta ja tavoitehinta on selkeästi määritelty ja samaa tarkoitetaan, niin kannatan kaupunginhallituksen puheenjohtajan tekemään lisäysesitystä tähän päätökseen. Tack ordförande. Främst egentligen två klargörande frågor. Där för tidigare kommunhuset och tidigare tekniska ämbetsverket båda har adressen Skesvägen 6 och fastän vi är på olika sidor om den här Skesvägen. Ska det verkligen vara som så? Och för att biblioteket har adressen Skesvägen 3. Elikkä kysyisin nyt ihan näitä. Että se pitäisi varmaan nyt varmistaa, että se osoite ainakin on oikein siinä. Sen teknisen, entinen tekninen virasto Pernajassa. Ja sitten toinen, joka myöskin liittyy siihen entinen tekninen virasto, niin siellä on ollut johtokeskus siinä kellarissa. Ja siellä on, että voiko sen myydä, vaikka se on siellä, että ymmärsin ainakin silloin vanhan Perneen aikaan, että sillä alueella, mä en tiedä sitten, oliko se niin kuin kunnan alueella, mutta jos ymmärsin oikein, niin piti olla, Perne oli sen verran laaja kunta, että siellä piti olla eri paikoista tällainen johtokeskus, ja siinä on yksi, että voiko sen myydä, vaikka se johtokeskus on siinä. Alltså att kan man sälja den här tidigare tekniska ämbetsverket för att där är en ledningscentral, att det måste man åtminstone utreda förhand. Kiitos. Valtuutettu Eloranta. Puheenjohtaja. Johtokeskuksesta tuli mieleen, että kai joku on käynyt katsomassa, että Ruotsin pyhtään terveystalon alla on joku vastaava, on pidetty kokouksia joskus siellä, ei kriisiasioista, mutta muista. Listalla on hyvin paljon Ruotsin pyhtäläisiä kiinteistöjä ja on sinällänsä ikävä kuulla, että on päätökset myyntiin laittamisesta tehty hyvin varhain ja nyt tässä vaiheessa vasta pyritään korjaa arkisto pois Ruotsin pyhtään kunnan taloon. Ei ole mukava kuulla tämmöisiä asioita ja kai ne nyt korjataan talteen eikä vaan sitten mietitään asiaa. Ei muuta. Kaupunginjohtaja Tassi, hyvä. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja Kari Ulforande. Tuohon johtokeskusasiaan sen verran, että kun on valmiusharjoituksia, niin meillä on vain yksi johtokeskus käytössä ja se sijaitsee täällä entisen tai nykyisen paloaseman alakerrassa. Silloin kun Perne oli itsenäinen kunta, niin silloin käytettiin sitä joissakin harjoituksissa sitä johtokeskusta, mutta nykyään kun harjoituksia järjestetään, niin me toimimme vain yhdestä paikasta käsin ja se on ainoastaan sitten tuolta paloaseman johtokeskuksesta käsin. Så när vi har såna här övningar så har vi bara ett ställe, ledningscentralen finns där i det här brandstationen i nedre våningen. Då när Pärnö var en egen självständig kommun så vissa övningar så ledde man därifrån, men inte mera. Liksom, det har inget behov, vi har inget behov för sånt mera.
Valtuutettu Liljestrand. Tack ordförande. Det är sant det här med de här ledningscentralerna. Lovisa äger en tredjedel av Lapses ledningscentral också för att bara som en kuriositet för att Liljendal kunde på det sättet lösa det här ledningscentralsproblemet i tiderna. Men med taltur vad jag ville också understöda här stadsstyrelseordförandes förslag för det blir nog i min syn annars allt för öppet det här att den där bra om det kommer till styrelsen och fastställer det, men det bör ju då vara antagligen ett icke-offentligt beslut i det fallet. För där finns också den här gällande detaljplaneringen nu. Jag är illa rädd att alla fastigheter är inte planeras så att de är lättast att sälja och inte behöver planeras så som köpare vill ha det. Och då kan det bli sådana fall som visar sig i samband med värderingen att det kanske inte riktigt det bästa tillägget i den här formen utan man hellre borde detaljplanera om någonting. Eli kannatan tämä kaupunginhallituksen puheenjohtajan esitystä, että onkin hyvä, jos se hallituksen kautta menee, vaikka se olisi, vaikka ehkä päätös pitää olla ei julkinen, koska asemakaavatilan ja näiden kiinteistön kaavoitus voi olla niin, että ne ei ole paras mahdollisen ostajan kannalta ja sitten että voidaan vielä siinä vaiheessa harkita, jos se pitää, jos se arvio hinta on niin alhainen, niin se voi olla, että se kannattaa muuttaa kaava ja se antaa sen mahdollisuuden. Valtuutettu Pere. Joo, kiitos puheenjohtaja. Tässä kun lähdettiin muuttelemaan näitä tekstejä, niin mua nyt hieman häiritsee se, että siis toi, mitä kaupunginhallituksen puheenjohtaja teki lisäyksen, niin se oli ihan hyvä lisäys, mutta sen jälkeen se myyntiperusteena on korkein tarjoushinta, niin eikö se nyt vähän sitten niin kuva, koska se mä en ole kyllä aikaisemmin ymmärtänyt, että tavoitehinta ja minimihinta on sanonut, mä en enää siihen keskusteluun, mutta tarjoushintahan voi olla jotain, korkein tarjoushintahan voi olla ihan eri asia kuin mikä on se tavoitehinta, mutta täällä sanotaan, että myyntiperusteena on korkein tarjoushinta, niin pitäisikö se lause ottaa kokonaan siitä pois? Koska sehän vähän niin kuin peruu sitä, että määritellään tavoitehinta, jonka kaupunginhallitus hyväksyy, mutta kuitenkin myyntiperusteena on korkein tarjoushinta. Sehän voi olla ihan mitä vaan. Lisää keskustelua, hieno diskussioon. Valtuutettu Lepola. Puheenjohtaja, Karin kommentti, niin silloin menit näppänä. Aha, okay. Keskustelu on päätynyt, diskussioon absoluuta. Ja kysymys kaupunginhallituksen puheenjohtajan tekemään. Tekstit lisäystä on nyt päätöksiä, joka on täällä kuultu. Voidaanko me hyväksyä se yksimielisesti? Tanvi Kutsenna, enhellit. No. Ja sitten toinen kysymys, kokoomusryhmän tekemä tekstilisäys myös sinne. Niin halutaanko se kuulla vielä, että luetaan? Vilni Enny Hörne. Kyllä. Mikäli kiinteistö myydään irtaimistoneen, tulisi teknisen toimen listata se osa käyvästä ja ehkä arvokkaastakin irtaimistosta, jota ei tule sisällyttää kauppaan ja siten myydä kiinteistön kanssa samaan hintaan. Tämä irtaimisto tulee myös poistaa myytävästä kiinteistöstä ennen myyntinäyttöä. Tällaisella irtaimistolla voi olla käyttöarvoa kaupungin muissa omistamissa kiinteistössä. Listaus voisi tapahtua esimerkiksi kuntotarkastuskäynnin yhteydessä, mutta kuitenkin hyvissä ajoin ennen näyttöä.
och på svenska ett ögonlopp. Om fastigheten säljs med lösöre ska tekniska väsendet katalogisera den del av den brukbara och eventuellt till och med värdefulla lösa egendom som inte bör innefattas i affären och således säljas med fastigheten till samma pris. Denna lösa egendom ska även tas bort från fastigheten som ska säljas innan försäljningsvisningen äger rum. Dylik lös egendom kan ha bruksvärde i de övriga fastigheterna som är i stadens ägo. Katalogiseringen kunde äga rum till exempel i samband med besöket för undersökning av skicket, men dock i god tid innan visningen. Kiitos, tack. Eli tässä ollaan kuultu nyt tämä kokoomusryhmän lisäys tilleksiin samlispartiin. Voiko valtuusto yksimielisesti olla tämän takana? Näin on valtuutettu perehtynyt. Olin kysynyt sitä äskeistä kommenttia, miten se nyt muutti kuin kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja sitä, että se oli esittelyteksti. Se myyntiperusteena on korkein tarjoushinta, niin jääkö se nyt sinne edelleen? Mä ymmärsin kyllä, että se lausehan nyt, tähän otettiin sieltä valmistelusta, mutta se lausehan ei kyllä tullut siihen päätökseen. Ei tullut, joo. Se loppui niin kuin siihen, joo, ennen sitä. Joo. Jos mä ymmärsin nyt kuulun oikein, niin joo, se... Joo, se näin. Kyllä voi lisätä sen siihen. Kerrotko minkä kohtaan tekstiä? Loppuun. Saanko? Leena mun Pakkanen. Statsordförande, om jag förstår rätt nu så till den här Hagfors tillägg skulle komma till en sån mening där vi just konstaterar, Stenvall frågar här just att den skulle inte alls komma med i det där beslutet. Så nu måste vi nog verkligen fundera att vad ska vi ha med i beslutet eller inte? Tässähän kaupunginhallituksen puheenjohtaja esitti, että tänne päätösesitykseen ennen vuotta tekstiä, että saatujen tarjousten perusteella tekninen johtaja, niin siihen, sitä ennen tuli tämä kaupunginhallituksen esitys, hallituksen puheenjohtajan esitys, johonka Pere kiinnitti huomiota ja minä esitin, että sitä täydennetään ylittävällä sanalla, jota Lepolla kannatti. Ja nyt äsken kaupunginhallituksen puheenjohtaja sanoi, että hän voi hyväksyä sen muutoksen. Tarkentaa. Joo, kaupunginhallituksen puheenjohtaja, ole hyvä. Joo. Kiitos puheenjohtaja. Mutta jos tämä lause tässä, että myyntiperusteena on korkein tarjoushinta, ei ole siinä mukana, niin silloin sitä sinun lisäystä ei tarvitse siinä. Olet siellä esteyden pois venskaseen. Tämä menee vähän sekavaksi, anteeksi, sen takia, koska tässä on oikeasti kielenkääntäjillä vähän kyllä käynyt virheitä, koska tämä tarkoittaa vähän eri asiaa ruotsiksi, mutta meillä on Suomi, se hallinnollinen teksti, niin sen perusteella mennään. Ja kun se lause, mä vielä sanon kerran, Kari, myyntiperusteena on korkein tarjoushinta, se ei ole mukana siinä. Niin silloin tätä lisäystä tavoitehinnan ylittävällä ei tarvita. Eikö näin? Sopiiko Kari Haakus näin? Luota Kari, me tehdään parhaamme. Kyllä, tavoitehinta oli se, joka määritteli, jos ei tavoitehintaa saada, niin sitä ei myydä. Eikö näin ollut? Ja silloin sen johdosta käytin tämän puheenvuoron, että tavoitehinnan ylittävät osa, jolloin se selkeästi määrittelee päätösesityksessä tekniselle johtajalle, jos se jää alle 200 000
että tavoitehinta täytyy kuitenkin ylittyä. Eikö näin? Valtuutettu Väkevä. Arvoisa puheenjohtaja, kun näitä tulee näitä lisäyksiä ja muutosityksiä, ja sitten tulee lisäyksiä, mutta tämä rupeaa menee niin sekavaksi, että me ei oikeastaan enää tiedetä, mitä me hyväksytään yksimielisesti. Tuolta lisätään yhtä sanaa, täältä toista sanaa, niin siis äänestetään sitten vaikka niistä jokaisesta lisäyksestä erikseen, niin tiedetään mistä, mitä me päätetään. Hallintojohtaja Valtisjohtajan, oletko hyvä ja luet vielä kerran tämän kaupunginhallituksen puheenjohtajan lisäyksen tänne näin päätökseen. Me kuuntelemme tarkkaan. Kiinteistövälittäjä tekee hinta-arvion myyntikohteista, jonka perusteella kaupunginhallitus vahvistaa tavoitehinnan jokaiselle kohteelle. Det vill säga på svenska fastighetsmäklaren gör en prisuppskattning av försäljningsobjekten utifrån prisuppskattningarna fastställer statsstyrelsen ett målpris för vart och ett objekt. Kiitos, Tan. Tämä tuli varmasti nyt selkeästi ymmärretyksi, eli tämä on se päätösehdotukseen lisättynä. Förstår alla nu att det kom den här. Beslut. Jäikö vielä jotakin vastakuntoilta? Joo, mä haluaisin nyt kysyä vielä Uffe Blomberilta, että tämä kokoomuksen lisäys tästä nyt, että pitää luetteloida kaikki nämä esineet, niin tuleeko tämä nyt hirveän kalliiksi kaupungille? Teknijohtaja, teknistä direktöiden, ole hyvä. Puheenjohtaja Uffe, minulla on se käsitys, että ei siellä ole tarkoitus jättää mitään arvokasta. Eli poistetaan se, mitä katsotaan, että on arvokasta. Mä en tiedä, mitä siellä luettelolla tehdään, jos se viedään varastoon. Siinähän se jää sitten. Valtaosa tästä kamasta on semmoista, että jos se otetaan talteen sieltä, niin se jää johonkin nurkkaan lohoon. Ne on siellä ollut nyt käytännössä kaikki tavarat, mitä siellä on 5 vuotta. Paitsi, että siellä on ne museotavarat ja jonkun verran heitteelle jättävä arkistoitava tavara. Ei. Keskustelu on päättynyt ja diskussioiden avslutat. Päätös on nyt sitten näiden sekä kokoomusryhmän lisäystäjälle, eli tämä kaupunginhallituksen puheenjohtajan lisäyksellä hyväksynyt itseäntäisyyttä. Asia numero 10, R-4, aloitteen kuitenkin. Kiitos puheenjohtaja. Ollaan saatu nyt aloitteista taas lista. Sitten on sikäli mukava lukea, että se on huomattavasti lyhyempi kuin aikaisempina vuosina on totuttu näkemään, ja aloitteiden läpimenoaikakin alkaa olemaan lähelle kohtuullista. Siellä on kolmisen kappaletta sellaisia rippeitä, mitkä olisi hyvä sieltä saada pikaisesti pois, ettei nyt yli vuoden vanhoja siellä juurikaan tarvitsisi olla. Mutta sitten semmoinen asia tässä vähän pistää silmään, kun tässä meidän hallintosääntö kuitenkin sanoo, että kaupunginhallitus antaa sen esityksen, mihin toimenpiteisiin aloitteiden johdosta on ryhdytty. Ja täällä on sitten tilannetiedotus, missä ilmoitetaan oikeastaan vaan maali, että koska sen arvellaan valmistuvan. Mutta ei todellakaan monessa kohdassa selvitä, että mitä
toimenpiteitä on tehty, että tämä on pikkasen jalostamista vielä noihin tilannetiedotuksiin. Että tosiaan hallintosäännön mukaan valtuusto ei halua tietää, koska ne valmistuu vaan sitä, että missä tilanteessa ne tällä hetkellä ovat. Et semmoinen olisi hyvä sieltä saada poimittua. Mutta kaiken kaikkiaan tämä lista on mukavaan suuntaan kehittymässä. Et on, tuli tätä katsellessa mieleen, että paremmaksi kaikki muuttuu, vaan ei hyväksi milloinkaan. Arvoisa puheenjohtaja ja valtuutetut, olemme saaneet jälleen, kuten valtuuston työjärjestykseen kuuluukin, kaupungin hallitukselta listan tehdyistä aloitteista ja missä vaiheessa ne liikkuvat. Tällä kertaa on kiitoksella todettava aloiteluettelon olevan lyhyemmän kuin aikoihin, mikä osoittaa selkeätä toiminnan tehostumista. Tämä on tapahtunut siten, että olemme saaneet käsiteltäväksemme vuoden mittaan aloitteita omina pykälineen ja siten voineet nopeuttaa koko käsittelyprosessia. Kiitos siitä hallinnolle. On kuitenkin tässäkin aloiteluettelossa asioita, jotka pistävät ikävästi silmään, joten niitä on syytä tarkastella erikseen. Esimerkki yksi, vai pitäisikö nykyään trendikkäästi sanoa, että pointti yksi. 10.9.2014 on jätetty aloite kaupungin lomatonttien myynnistä. Sitä on vastauksen perusteella käsitelty teknisessä lautakunnassa 24.3.2015. Mutta vielä hämmästyttävämpää on, että kaupunginhallitus kiirehti tekemään esityksen heti 3.11.2014, eli vain 2 kuukautta aloitteen jättämisen jälkeen, ja kaupunginvaltuusto teki asiasta päätöksen sitten heti 10.12.2014. Voidaan toki todeta, että eihän tämä mitenkään hämmästyttävää ollut, koska niin monella hallituksen jäsenellä, kuten myös valtuuston jäsenellä, oli niin sanotusti oma lehmä ojassa. Siitä huolimatta korrektia olisi ollut, että kaupungin hallitus olisi käsitellyt aloitteen ennen oman myyntiesityksensä tekoa ja valtuusto saanut tehdä päätöksensä siitä sen jälkeen. Nyt kun on menty väärinpäin puuhun, niin sitten yksinkertaista olisi ollut todeta, että koska asia on valtuuston päättämä, se on loppuun käsitelty, eikä turhaan enää teknisessä lautakunnassa käyttää aikaa sen pohtimiseen ja käsittelyyn. Pointti 2. Mitä tulee aloitteeseen kaupungin asunto-osakeyhtiöiden fuusioimisesta, niin sehän vasta mielenkiintoinen asia onkin. Aloitehan tehtiin 13.10.2010, eli noin 5 vuotta sitten. Kun seuraa aloitteiden käsittelystä kerrottua kertomusta valtuuston pöytäkirjoista, kuten te kaikki olette varmasti seuranneetkin ja ottaneet selvää, niin siitä huolimatta kerron lyhyesti sen huikean historiikin. Alkuaikoina todettiin nimittäin valtuustolle, että valmistelu jatkuu ja jatkuu. Syksyllä 2012 ei kerrottu yhtään mitään. 10.4.2013 todettiin, että hankkeen valmistelu on aloitettu. 13.11.2013 todettiin, että kiinteistökannan tervehdyttäminen on aloitettu. 9.4.2014 todettiin asian tulevan kaupunginhallitukseen toukokuussa 2014. 8.10.2014 todettiin asian tulevan kaupunginhallitukseen loppuvuodesta 2014. Nyt elämme kevättä 2015 ja nyt todetaan asia tuotavan fuusiopäätökseen vuoden 2015 aikana.
Nyt kysyisinkin, kun meillä on joukossamme todellinen laki- ja hyvän hallintoperiaatteiden asiantuntija, oikeusministerin erityisavustaja, valtuutettu Andersson, että pidättekö te aloitetta ja sen käsittelyaikaa 5 vuotta kohtuullisena vai liian pitkänä? Pointti 3. Kuten arvoisat valtuutetut muistatte, olette varmasti asioita seuranneet, niin kuin valtuustokokouksessa 15.1.2014 jätettiin aloite kulttuuripoliittisen ohjelman aikaansaamisesta. Kerronpa varmuuden vuoksi teille senkin kohtalosta. Kulttuurilautakunta käsitteli asiaa 11. helmikuuta 2014 lähtien työstämään sitä. Kaupunginhallitukseen se tuli 15. joulukuuta 2014, jolloin kaupunginhallitus päätti pyytää lausunnot asiasta sivistys-, vapaa-aika-, perusturva- sekä kehittämispalveluyksiköltä. Lausunnot piti antaa 16. helmikuuta 2015 mennessä. Koko tätä aloitetta ei kuitenkaan löydy tästä meille jaetusta nipusta. Eikä sen enempää sitä näy myöskään kaupunginhallituksen pöytäkirjoista tuon päivämäärän 15. joulukuuta 2014 jälkeen. Asia on käsitelty vai eikö ole käsitelty? Merkillistä, että eikö olekin. Ja tässä mielessä kysynkin kaupunginhallituksen puheenjohtajalta sikäli, että kun kunnan hallinnosta ja taloudesta vastaa kaupunginhallitus, mitenkä kaupunginhallitus seuraa ja ohjaa aloitteiden ja niihin annettavien vastausten toteuttamista, sillä kuten nämäkin pointit osoittavat, korjaamisen varaa kyllä on. Hyvät valtuutetut, valtuuston työjärjestyksen 23 pykälässä sanotaan, että aloite on sitä enempää käsittelemättä lähetettävä kaupunginhallitukseen valmisteltavaksi. Valmistelun jälkeen aloite tuodaan valtuuston käsiteltäväksi. Valtuusto käsittelee aloitteita 2 kertaa kalenterivuodessa, ja keskeistähän tässä ovat sanat valmisteltavaksi ja käsiteltäväksi. Eli kun aloite tuodaan tänne, sitä voidaan käsitellä. Tämän johdosta ja saatuani edellisessä kokouksessa vinkin valtuutettu Anderssonilta, että itsestäänselvyyksiä ei kannata pontena esittää, niin totean että kysymyksellä, että ovatko nämä itsestäänselvyyksiä näiden asioiden toteuttaminen, kun niiden viive on näinkin pitkä. En tee tässä yhteydessä pontta, mutta teen toivomuksen, joka kuuluu seuraavalla tavalla. Kaupunginvaltuusto edellyttää kaupunginhallituksen antavan sille esitetyt valtuustoaloitteet vastauksineen käsiteltäväksi viimeistään 12 kuukauden kuluessa aloitteen jättämisestä lukien. Hyvät valtuutetut, samalla kun tässä tuli puhe tuosta valtuuston työjärjestyksestä, niin sen 22 pykälässä todetaan, kuten tiedämme, että hyväksytyistä toivomusponsista kaupunginhallituksen on toimitettava viimeistään vuoden sisällä selvitys ponnen johdosta suoritetuista toimenpiteistä. Näitä toimenpiteitä en kyllä ole näiden vuosien aikana nähnyt, joten toivon, että niitä pikkuhiljaa tänne meille ruvettaisiin toimittamaan. Kiitos kaikille kuuliaisuudesta ja toivotaan, että tätä listaa pystytään niin saamaan edelleen lyhennettyä, niin kuin valtuutettu Lohenojakin toivoi. Kaupunginhallituksen puheenjohtaja, taas kuuluisen ulkoinen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ihan lyhyesti tähän kulttuuripoliittiseen ohjelmaan, niin se ei ole palannut vielä sieltä. Mä tiedän itse, että se on elinkeinojaostossa tammikuun viimeisissä kokouksissa käsitelty. Se on sivistyslautakunnassa käsitelty, mutta uskoakseni, tai en ole ihan varma, että perusturvalautakunnasta. Ja odotan kyllä kevään aikana, että me saadaan se valmiiksi. Kiitos. Valtuutettu Hämäläinen. Kiitos puheenjohtaja. Olen kirjoittanut tähän nopeasti jotain tekstiä aiheesta.
Valtuuston työjärjestyksen mukaan niin valtuustohan saa nämä kaksi kertaa vuodesta luettella näistä valtuutettujen tekemistä aloitteista. Ja siinä luettelussa kerrotaan, mihin toimenpiteisiin aloitteiden johdosta ryhdytään. Valtuustoaloitteen investointien kohdistaminen väestön kasvuun päätöksen ja toiminnan viivyttäminen ei aja Loviisan etua. Ja täällä hyvin yleisluontoisesti ilmoitetaan, että mikä on tilanne. Asia on kumminkin aika vakava Loviisalle. Loviisan menestymisen edellytys on investoida kasvun edellytyksiin. Väestömäärä on jatkuvasti laskenut siitä päättäjien pelosta investoida. Kuntaa on ajettu ja ajetaan semmoiseen negatiiviseen kierteeseen tällä investointipelolla. Työikäisten ja perheiden alueella pysyvyyteen ei tehdä mitään, ollaan tekemättä. Odotetaan vaan, että siirretään päätöksiä ja odotetaan, että milloin me uskallettaisiin tehdä jotain. Esimerkiksi tämä kuntalaisten kyllästyminen odottamiseen näkyy pahoinvointina Koskenkylässä siten, että lunastamatta jääneiden lupausten vuosien aikana puheeksi jääneiden aikeiden ja alueen koulujen opetusmahdollisuuksien laiminlyönnissä pois muuttona. Täältä lähdetään pois. Ei enää jakseta odottaa, että mitä tässä salissa päätetään vai päätetäänkö ollenkaan. Osaako kukaan kuvitella aikaa, jolloin Koskenkylän koulun oppilasmäärä olisi laskenut? Nyt se on dokumentoitu sivistyskeskuksen toimesta. Koskenkylästä muutetaan pois. Täällä ei uskalleta peruspalveluun mitään investointeja. Lasten tasa-arvoisuus peruskouluopetuksen fyysisissä tiloissa on sivuutettu täällä kokonaan. Yhdenvertaisuutta ei ajatella. Esitetään vain pikalaastariratkaisuja. Koskenkylän koulun tilaongelmat opetussuunnitelmaa vastaavaksi on ratkaistava alueella täydellisellä peruskorjauksella ja laajennuksella tai uudella koulurakennuksella kylän keskustaan heti. Tässä investointien priorisoinnissa en puhu ainoastaan koulusta, mutta otan tässä koulun esimerkkinä. On suuri vahinko kunnalle olla hyödyntämättä Koskenkylän ja Istnäsin alueiden luonnollista vetovoimaisuutta. Perheellisille veronmaksajille hyvät ja ajanmukaiset neuvolat, päiväkodit ja koulut ovat aina ensisijaisia kriteereitä asua alueella tai muuttaa. Valtuutettu Hämäläinen. Investoiminen Koskenkylään ei ole muualta pois. Joten esitän, että investointien arviointikriteeri tehdään valmiiksi elokuun 2015 loppuun mennessä ja investointeja toteutetaan kriteeristön mukaan tulevassa talousarviossa 2016. Nyt täytyy huomauttaa tässä valtuutettu Hämäläistä, että sinä ohitit vähän nyt tässä, me käsitellään aloitteita, ei tiedoksi, ei yksittäisiä aloitteita täällä, että vähän ohitit kyllä nyt valtuuksiasi. Puheenjohtaja. Ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Olen kysynyt Kuntaliiton lakimieheltä näistä tiedoksi asioista. Meillä valtuustossa on oikeus käsitellä näitä asioita, vaikka ne tulevat tiedoksi. Hän on vastannut näin. Valtuustolle tiedoksi tuotavat asiat ovat myös valtuuston esityslista asioita, joiden käsittelyssä on samat menettelytavat kuin muissakin. Ne eroavat lähinnä siinä, että kunnanhallituksen päätösehdotus on, että valtuusto merkitsee asian tiedoksi. Valtuuston esityslistalla olevista asioista on siis sallittava normaali keskustelu ja muunlaisten päätösehdotustenkin tekeminen on mahdollista. Näin sanoo Kuntaliiton lakimies. Anna tässä vaiheessa hallintojohtajalle puheenvuoron. Valtuustojohtajalle ole hyvä. Käydään vähän tätä valtuuston työjärjestyssääntöä sekä hallintosääntöä sieltä tekstistä. Ole hyvä, Vassu Kuud. Kiitoksia. Ihan oikein siinä valtuutettu Hämäläinen toteakin sen Kuntaliiton lakimiehen näkemyksen siitä, että kyllä keskustelua on pitää saada käydä. Mutta se, että näissä aloitteista, niin se lista, minkä te olette nyt saanut, on se lista siitä, että missä vaiheessa keskeneräiset aloitteet ovat. Eli siinä mielessä yksittäisen aloitteen osalta ei tämän listan myötä anneta vastausta, vaan se on siellä valmisteilla keskuksissa ja se itse aloite tulee sitten tänne teille käsiteltäväksi, kun se valmistuu se vastaus. Sitten vielä tuossa
tämä on myös suoraan hallintosäännössä todettu, että toimimme näin. Tuossa Hagforsin puheenvuoron johdosta totean, että valitettavasti tuo kulttuuripoliittisen ohjelmaa koskeva aloite on pudonnut listalta pois. Hyvä, että se tuli esille, että merkitään se pöytäkirjaan, että se sieltä puuttuu. Se on kyllä ihan tekninen virhe tapahtunut. Så det har fallit bort det här kulturpolitiska programmet eller den motionen som gällde det, så det är nog ett tekniskt fel som vi ska ta på det här. Vi antecknar den delen i protokollet. Annars med de här motionerna så är ju de här som kommer två gånger i åren, de här listorna, så deras uppgift är ju att ge er en bild av, eller informationen om i vilket skede behandlingen av de motionerna är som inte är slutbehandlade ännu. Sen kommer de som ärenden för behandling. Så att det, där, det blir nog ganska torta på torta om vi tänker behandla dem både här och sen igen på nytt när de kommer till behandling. Men det var min åsikt. Keskustelu jatkuu. Valtuutettu Eloranta. Hallintojohtaja vastasi jo minun kysymykseen. Valtuutettu Hämäläinen. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustolla on oikeus tässäkin kohdassa tehdä tähän luetteloon tärkeysjärjestyksen. Et se on valtuuston oikeus. Valtuutettu Seeraa. Puheenjohtaja, joskus mä oon miettinyt näistä aloitteista, että jos se nyt on yhden valtuutetun tekemä aloite, missä on ehkä joku muutama allekirjoitus, niin voidaanko aina niin kuin olettaa, että kaupungin virkakoneisto lähtee täysillä käyntiin siitä, jos sillä on niin pieni kuitenkin tavallaan tuki. Eikö se nyt mene just näin esimerkiksi eduskunnassakin, että jos siellä on aloitteitahan sataa, mutta nehän kaikki niin kuin suurin piirtein jämähtää johonkin koneistoon tai äänestetään alas budjettiin äänestyksissä. Että kyllä mä nyt toisaalta ymmärrän vähän senkin, että kun näitä aloitteita tulee nyt niin paljon ja virkamiehillä on hirveet muutakin hommaa, että onko se niin kuin demokraattinen katastrofi, että ne nyt ei tule niin nopeasti, koska se nyt on vain eri asia, jos on semmoinen aloite, mikä on yli puolet tai kaksi kolmasosaa valtuustosta allekirjoittanut, niin sehän tuntuu siltä, että se on niin kuin, mutta mä oon huomannut nykyään, että näitä, mitkä nyt tulee tietystä osoitteesta, niin ei me nähdä niitä kyllä täällä ennen, kun ne on lähtenyt sinne eteenpäin. Että mä en tiedä, ehkä se ei ole tarkoitus, että saadaan nähdä ne, tai ettei haluta niihin allekirjoitusta, tai en mä tiedä, laitettaisiko, mutta jotenkin niin. Ei se nyt ole niin itsestäänselvää, että ne niin nopeasti ruvetaan käsittelemään. Ordförande, nu ber jag det på förhand att få säga en sån sak som inte egentligen hör till det här behandlingen av det här ärendet, men till en tidigare taltur här. Varsågod. Tack. Och det här vill jag genast säga att jag måste säga det på svenska. Jag klarar inte av att översätta det på finska, för att jag får inte översätta till finska. Jag får inte orden rätt. Så du lite kan ha så här. Jag tycker att vi som sitter här som fullmäktige ledamöter, vi ska tåla en hel del. Vi ska inte ta åt oss för minsta lilla. Men här i en tidigare taltur så jag upplevde att den var väldigt obehaglig mot en av annan fullmäktige ledamöt. Och jag tycker att det hör mot oss allihopa att vi ändå kan visa en respekt för varandra och inte ta till personliga påhopp. Det här är liksom mer som ett önskemål, och jag funderar här att ska jag säga det eller ska jag inte. Men jag tyckte att det var osakt. Tack. Elikkä jos nyt sitten tästä suomen kielellä sen, minkä minä otin tästä nyt näin, niin valtuutettu ledamot Paakkasen aikaisemmassa puheenvuorossa täällä näin, niin hän totesi sen, että kun me käytämme täällä puheenvuoroja, niin joskus tulee ehkä vähän kovaakin tekstiä, mutta sitä kunnioitusta ja käytöstä toisiamme kohtaan pitäisi sietää vähän enemmän, eikä heti napata
että siitä tulisi tällainen niin kuin minulle sinulle kaksin taistelu tai jotain muuta tällaista päin. Ehkä suomesin tämän ehkä liian rankasti, mutta ehkä se menee näin perille, että tähän valtuustotyöhön toivoisin kyllä itsekin täällä enemmän arvokkuutta ja se, että asiat ovat asioita ja meidän pitää pystyä kyllä niitä käsittelemään. Saisinko tarkentaa? Saa. Siis mä yritin sanoa sen, että valtuutettuna meidän tulee kyllä kestää aika paljon, mutta kuitenkin mun mielestä vaikka suunnita pohjoa. Henkilökohtaisuuksiin ei pitäisi mennä, mikä mun mielestä tässä nyt aikaisemmassa puheenvuorossa tänään mentiin, että kuitenkin kunnioitusta toisiamme kohtaan ja eikä henkilökohtaisuuksiin. Kiitos. Valtuutettu Lohenoja. Kiitos arvoisa puheenjohtaja. Hallintojohtaja oli ihan oikeassa siinä, että hallintosäännössä sanotaan, että kun yksittäinen aloite tuodaan valmistelun jälkeen kaupunginvaltuustoon, niin käsiteltäväksi se hyväksytään silloin ja asia menee silleen. Ja se pitää mennäkin, että kun se on valmisteltu se aloite, niin tuodaan kaupunginvaltuustoon. Mutta valtuuston työjärjestyksessä taas sanotaan, että valtuusto käsittelee aloitteita kaksi kertaa kalenterivuodessa ja tämän kyllä Tämä kyllä tarkoittaa sitä, että kun tämä aloitelista tänne tulee, jos tähän näihin johonkin aloitteeseen halutaan jotain kiirehtiä aloitteen valmistelua tai jotain, niin kyllä se täytyy tuonne asian päätökseen lisätä, jos tämmöistä ehdotetaan ja sitä kannatetaan ja se saa enemmistön tuen, niin kyllä se sinne täytyy merkata. Joo, olen ihan siinä samaa mieltä. Eli nyt pitää vaan niin sopia siitä, että mitä me sillä käsittelyllä tarkoitetaan. Että se, että esimerkiksi niin kuin tuossa valtuutettu Hämäläinen totesi, että valtuuston pitää osata tai saada, jos niin haluaa esimerkiksi priorisoida näitä aloitteita, niin mun mielestä se on ihan kannatettavaa ja ihan hyvä asia. Eli että esimerkiksi se, että missä järjestyksessä mahdollisesti näitä tehdään, ja just joku tämmöinen, että jos esimerkiksi päätetään, että joku nostetaan ennen muita. Mutta sitten siitä, niin kun, että johdetaan, että ruvetaan niin kun periaatteessa esimerkiksi toteamaan, että miten se pitää valmistella, niin, kun, niin se on sitten jo niin kun aika paljon pidempi juttu. Mutta tehän tästä päätätte, tämä on teidän työväline. Jaholla ja me Lohenoja teidän muuta Hämäläinen på det sättet att det är klart att det finns en möjlighet för fullmäktige att till exempel sätta en prioritetsordning på de här motionerna. Det skulle kanske till och med vara helt fiffigt eftersom vi har mycket av dem. Att det där, men att därifrån till att man direkt börjar att behandla innehållet i dem också i samband med de här listorna, så då betyder det nog att man ska behandla dem verkligt många gånger. För den som inte har räknat så kan jag berätta att år 2014 inlämnades 26 motioner, eller 26 aloitetta jätettiin vuonna 2014. Mä en muista nyt ihan tarkalleen montako niitä on jäljellä. Ei kovin montaa, siihen suurin piirtein puolet ehkä. Mutta se tarkoittaa sitä, että jos ne 26 aloitetta halutaan käsitellä vuodessa, niin jokaisen hallituksen kokouksessa pitäisi olla käsiteltävänä 1-2 aloitetta. Lautakuntien kokouksessa pitäisi periaatteessa olla vähintään 1 joka lautakunnan kokouksessa. Ja valtuuston tulisi käsitellä 3 aloitetta jokaisessa kokouksessa. Så om man vill ha den här grejen att vi ska ha igenom våra fullmäktige motioner, behandlade dem på ett år. Så om de är 26 stycken så betyder det sådär grovt taget att nämnderna ska på varje möte behandla minst en motion, statsstyrelsen borde behandla 1-2 motioner på varje möte och fullmäktige borde behandla 3 motioner på varje möte. Det är en ganska hårt takt. Joo, kiitos hallintojohtaja. Tässä tuli vähän evästystä meille, että tämä on varmaan asia, mitä me voimme sitten yhdessä pohtia. Ei ehkä tänä iltana, mutta sanotaanko nyt tässä sitten tulevaisuudessa. Valtuutettu Hämäläinen. Kiitos puheenjohtaja. Haluan, että siihen pöytäkirjaan lisätään tämä esittämäni esitys.
Se kuullaan. Luetaan hallintojohtajalle hyvä. Eli tässä lukee, esitän, että investointien arviointikriteerit tehdään valmiiksi elokuun 2015 loppuun mennessä ja investointia toteutetaan kriteeristön mukaan tulevassa talousarviossa 2016. Sori. Joo. Eli se on sitten varmaan nyt sitten ehdotus. Rakkordförande, alltså till vilken av de här motionerna hänför sig nu det här förslaget? För att förslagen måste väl ändå hänföra sig till behandling av ärendet? Är det den här 8.10.2014? Joo, oliko valtuutettu Hämäläinen, eli tarkoitti tätä 8.10.2014 tämän tekstin, niin siihen aloitteeseen. Siellä aikaisemmin kuulimme, että tämmöistä priorisointijärjestelmää voidaan tehdä. Tässä on nyt tullut esitys siitä. Kysyn nyt frågar jag. Kan vi godkänna det här eller hur? Paakkanen, ole hyvä. Tack ordförande. Kan du läsa en gång till så hinner jag. Jag har inte riktigt med nu här när man inte visste vilken det hörde. Kan du läsa den för nyt? Investointien arviointikriteerit tehdään valmiiksi elokuun 2015 loppuun mennessä ja investointia toteutetaan kriteeristön mukaan tulevassa talousarviossa 2016. I konflikt med sig själv att man gör upp de här kriterierna under 2015 men ändå ska man liksom ta dem i bruk ren, så att säga när vi gör upp budgeten för 2016. Förstår jag rätt? Just det, men jag valtuutettu Lindell. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustohan on kutsuttu ensi tiistaiksi iltakouluun, jossa keskustellaan talousarvion lähetekeskusteluun. Eiköhän ne investointipriorisoinnit voida hoitaa jo ihan ensi viikolla siellä ilman muutoksia nyt tässä. Hyvä huomautus. Valtuutettu on. Minä kyllä kannatan tätä tehtyä ehdotusta, koska mun mielestä tämä on niin tärkeä asia ja olen kiinnittänyt siihen huomiota, että talousarviossa muun muassa nämä investointilistat, ne on ollut hyvin eläväisiä ja no sanotaan just näin, että sellainen pitemmän tähtäimen suunnittelu olisi kyllä ollut toivottavaa. Eloranta. Puheenjohtaja. Tämä asia, mistä nyt tässä keskusteltu, tämä on varmasti vallan tärkeä. Kyllä tämä koko, tässä on myös vaara, että tämä koko aloitteiden käsittelyn rumpa, tämä hajoaa käsille kohta. Me tuodaan kohta jokainen vuorotellen tänne paperi sinne tuotavaksi, että lisätään tämä tähän aloitteeseen. Ja jotenkin minusta tämä paletti hajoaa käsille. Kyllä ei muuta. Ja valtuutettu Haakos. Puheenjohtaja, kyllä yhdyn tuon äskeiseen puheenvuoron sikäli, että niin kuin sanoin aikaisemmin, niin hallitushan näitä asioita tuo. Eli hallitus katsoo priorisointavaksi jonkun asian, niin se muistuttaa asianomaista tahoa, että se pitää saada se esitys sieltä lautakunnasta valmiiksi, ja se tuo kaupunginhallitus asian valtuustolle. Jos olen täysin samaa mieltä, että jos täällä ruvetaan priorisoimaan näitä listalla olevia asioita, niin sehän vasta uuden leikin tuokin. Valtuutettu Hämäläinen.
puheenjohtaja. Ymmärrän sen, että täällä halutaan vähän suitsia valtuutettuja, mutta kyllä mun mielestä jokaisella valtuutetulla on niin kuin oikeus tehdä ja puhua ja keskustella näistä asioista. Enkä mun mielestä yksikään isompi tai pienempi täällä esitetty puheenvuoro, esitys ole yhtään niin kuin toista huonompi tai parempi. Et ihmettelen nyt kyllä sitä taas, että vähän rajoitetaan tätä valtuutettujen toimintaa. Onko vielä tarvetta keskustella aloitteista? En nyt diskuteera, mutta on juurena. Eli nythän täällä Satu Hämäläinen teki tämän ehdotuksen, eli on, mutta tässä taitaa tulla vähän kiire tällä aikataululla. Mä ymmärsin, että oli näin. Nyt sen vuotosena, kun tämä on esitetty, eli että ne kriteerit pitäisi valmistua sinne elokuuhun, niin se on kyllä vähän myöhäistä, jos tarkoitus on soveltaa niitä kriteereitä talousarviossa 2016, koska talousarvio 2016 käsitellään heti alkusyksystä jo lautakunnissa, että jotta näin voitaisiin toimia, niin se edellyttäisi kyllä sitten, että ne kriteerit pitäisi saada valmiiksi jo nyt keväällä. Että en osaa sitten ottaa kantaa siihen, että onko se mahdollista, mutta että se elokuu tuossa aikatauluna niin ei oikein nyt istu siihen meidän talousarvioaikatauluun. Alltså den här frågan, när det här förslaget var att de här kriterierna ska vara färdiga i augusti 2015 så att de kan tillämpas i samband med budgeten 2016, så är det lite problematiskt enligt tidtabellen eftersom nämnderna behandlar budgeten redan under hösten. Och före det så gör ju förstås tjänstemännen sin andel, och då borde ju de här kriterierna vara redan i det skedet när budgeten bereds, så borde kriterierna vara klara i så fall. Att det där, att det kan vara lite besvärligt. Jo, kiitos hallintojohtaja, tack för valtuutettujen. Eli tosiasiaan on se, että tällä vauhdilla niin ei varmasti ehditä. Mitäs sitten? Kysyin vain, että mitäs sitten? Äänestetään. Joo, eli keskustelu on päättynyt ja me äänestämme tästä asiasta. Eli me äänestämme täällä 8.10.2014 investointi ja priorisointi prioriteerina investeringan ottaneet tien ja 2014. Täällä on tämä tilanne situnet suunen, eli asia käsitellään siellä sen yhteydessä, päivittämisen yhteydessä. Ja eli tähän nähden niin tämä prioriseerin on täällä liitteenä olevassa tekstissä, tämä on jaa, ja tämä Satu Hämäläisen ehdotus on ei. Ja sihteeri, ole hyvä, äänestämme, Virostar. Ja. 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 Ja.
Käsitelty ja onko sinut tähän vielä? Ja asia numero 10, äärenumero 10, loppuun käsitelty, sitten hallaa. Täällä on otsikkona asiakas- ja liikennevirtojen selvitys kaupunkikeskustan kehittämisessä. Ensimmäinen allekirjoittaja Kari Hagfors. Att reda ut kund- och trafikströmmarna för utvecklandet av stadens centrum. Första undertecknade Kari Hagfors. Ja muistuttaisin keskiviikkona 22.4. Jaska puominna er den 22.4. Alltså nästa veckas onsdag lokkaan 17. Kaupunginvaltuuston lähetekeskustelua. Arvoisat valtuutetut, olisitteko ystävällisiä istuisitte vielä paikalla kokoukseen, johon päättyy ja tehdään asuutta myötä. Tai sitten mukaan.
valtuutettu Kari Lantas, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja muut kanssakuulijat. Ärade ordförande, ärade fullmäktige, ärade andra åhörare. Kevät on muuttolintujen aikaa ja niin myös minun kohdallani tällä kertaa, eli olen myynyt kiinteistöni, lapsiperhe muuttaa siihen, kun se tuli liian isoksi minulle, ja olen muuttamassa nyt Porvooseen tuonne Pappilan mäelle. Villa Rönninge on osoite, eli jos siellä käytte, niin piipahtakaa toki kahville, tarjoan ne mielelläni. Eli haluan kiittää teitä kaikkia hyvästä yhteistyöstä, hyvästä toveruudesta, ja meillä on ollut mielenkiintoisia aikoja, on tapahtunut paljon ja on ollut haasteellisia aikoja, on ollut hyviä hetkiä ja on ollut tällaisia surullisia hetkiä ja on ollut vimmastumisen hetkiä ja tämmöistähän tämä elämä on, eli me täällä seilaamme elämän aallokossa. Mutta kiitos tosiaan teille kaikille ja toivottavasti näemme vielä jatkossakin. Minun tilalleni tänne valtuustoon tulee nyt sitten Pekka Heikkilä, joka on täällä ollut meidän ensimmäinen varamme. Ja kokoomuksen toiminta tulee jatkumaan, siis soudamme samaan suuntaan vahvasti Loviisaa kehittää kuten ennenkin. Ja nämä ääneni äänestäjille haluan testamentata Niina Perelle, joka hoitaa asioita asiantuntevasti, järkevästi ja suurella sydämellä. Also, tack allihopa för den gångna tiden. Det har varit intressanta tider och det har varit svåra tider och det har varit utmanande tider. Men vi har klarat det här tillsammans och det är samarbete som det här går ut på, det här politiken också. Jag vill tacka er för den gångna tiden och jag kommer som sagt att flytta till Prästgårdsbackan, Villa Rönninge är adressen att när ni rör er där i Borgotrakterna så välkommen på kaffe. Och som sagt, mina röstar vill jag testamentera Niina Pere som det där han jobbar både med hjärta och med sakärenden på ett framgångsfullt sätt. Och det där jag önskar alla er lycka till och välgång. Och det där jag får nog säkert något abstinensbesvär av den här, när jag inte menar med i politiken, men min man Magnus har lovat sköta det på det viset att jag får jobba mer där med trädgården istället och gräva där. Det kommer att se fram emot sådana saker. Ja, jag är lite vemodig, men jag är också det där en sådan människa som ser alltid framåt och jag kommer säkert att vara med där i det där politiska livet där i Borgå också. Att där är ju utmaningarna ännu större. Eli tulen kyllä jatkamaan sitten siellä politiikassa Porvoissakin. Aloitan ensin siellä yhdistyksen parissa ja kaikki tiedämme, että haasteet siellä ovat kyllä vielä suuremmat kuin täällä. Mutta varmasti tulemaan nämä vuodet olemaan vähän tällaisia, että on vierotusoireita, mutta mieheni Magnus on luvannut hoitaa nämä vierotusoireet sillä, että saan hoitaa sitä puutarhaa ja kuulemma siellä on taloustöitäkin, josta minä nyt hirveästi olen innostunut se puutarhan hoito kyllä. Kiitoksia kaikille, on ollut ilo työskennellä. Kiitos Kamila, tässä Loviisan kaupunginvaltuuston Stadtfullmäktiges vägnar, eli kaupunginvaltuuston omasta puolestani tahdon kiittää sinua. Eilisessä puhelinkeskustelussa Kai kävi selväksi, että 7 aktiivista vuotta olet kanssamme täällä ahertanut ja kuntalaisten parhaaksi. Tästä haluamme kiittää sinua. Ja tuo luettelo, mitä tuossa toi esille, niin ei niitä vierotusoireita varmasti kauan tarvitse
pohja, jos tuota, niin hommat on jo valmiiksi petattu siellä Porvoossa. Kaikkia hyvää sinulle. Kiitos hyvästä yhteistyöstä. Kiitos. Ja valtuuston kokous on päättynyt.